Se onnistuu. Täällä on kamera. On pitää tulla. Se ei nyt jostain syystä. Se edelleen näyttää mua jotenkin isona. Voi mennä tänne sun taakse vielä. Hyvä kauheasti. Ei pituisia niistä. Oikein avasi. Irrelevant hands. Siellä on vastakkain. Kumpi meistä on pidempi? No niin, sitten saattaa olla. Teknisiä ongelmia. Mikä minä? Aina Teams. No. Miten saa Teamsista oikein näkymään esiin? Kyllä. Otetaan nyt sinne vaikka tuonne ulospäin oikein. Aloitetaan niin. Yes. Hiljaista nyt pitää aloittaa. Nyt uudestaan tässä on Pituisia. Lähdetäänkö mitään kukaan aloittaa? Saa. Tulee tästä tällainen tosi virallinen tallenne selvästi alkusäätökin. No ilmeisesti mä sitten sanon, toivotan kaikki tervetulleeksi kohti kestävää ruokajärjestelmää verkoston vuosijuhlaan, koska vuosi on tullut täyteen siitä, kun aloitettiin verkoston toiminta. Angola. Ja nyt meillä on täällä, itse me olemme nimenneet verkoston ydinpiiriksi, joka on täällä nyt ensin toivottamassa siis tämän porukan tervetulleeksi, koska tämä on samalla käytännössä tämän tapahtuman valmistelutiimi. Ja sen suurempia tervetulotoivotuksia tässä ei osata muuten tässä vaiheessa pitää, kun oikeastaan todettiin, että tehdään lyhyt esittäytymiskierros, että mikä tämä ydinpiiri on ja keitä me olemme.
Ja korostan, että ydinpiiristä sen verran, että ydinpiiriä ei ole nimetty, vaan ydinpiiri on ollut avoin foorumi, mihin kuka vaan on voinut ja voi tälläkin hetkellä liittyä, kuka haluaa olla vähän tiiviimmin tässä verkoston käytännön toiminnassa mukana. Mutta aloitetaan. Mä voin olla vaikka melkein sitten viimeisenä, koska mulla on sitten se seuraava puheenvuoro, niin mä voin jatkaa sen suoraan. Aloitinko mä tämän? Joo. No niin, tervetuloa vielä kerran. Pikkaraisen Oskari on täällä Salonsaaren osuuskunnassa mukana ja ilo saada tämä verkosto. Kokoontunut tätä vuosijuhlaa vietetään tänne. Meillä on kaikenlaista ohjelmaa teille mietittynä tälle päivälle, mutta on nyt vuodenvaihteen jälkeen ja aamunilta pois ja sitten tämä verkostoa olen seurannut oikeastaan enemmänkin sivusta, kävin jonkun verran niissä tapaamisissa ja palavereissa mukana, mutta nyt sitten tässä ydinpiirin toiminnassa mukana ja osana sitten tätä tapahtumatiimiä myös, että ollaan teidän päinmenosta kehitelty jotain. Tervetuloa. Kiitos Oskari juhlista. Kiitos. Joo, hei, tervetuloa kaikille. Mun nimi on Terhi Sutilehto ja olen Herttoniemen ruokaosuuskunnasta, eli kaupunkilaisten oma pelto on meidän peltonimi, eli me ollaan Suomen ensimmäinen kumppanuusmaatila ja viljellään Herttoniemessä luomuna ja Vantaankorsossa biodynamisesti. Hei vaan, mä oon Riikka Aro, olen yliopistotutkija eli apurahatutkija Jyväskylän yliopistosta ja mun tutkimusaiheet oikeastaan käsittelee kestävää arkea ja nyt viimeisimmäksi aktiivista ruokatoimijuutta eli ruokakansalaisuutta ja erityisesti kumppanuusmaataloutta, yhteisöviljelyä ja kotitarveviljelyä on tutkinut. Olen nyt myös aloittava yhteisöpuutarhuri itse ja sitten meillä on myös sellainen oma permakulttuuri taipuvainen kotipaikka Keski-Suomessa. Ja mä oon ollut tässä nyt oikeastaan niin kuin alusta asti mukana ja halunnut olla silleen tiiviisti tämän verkoston toiminnassa. Ajatuksena sellainen niin kuin muutostoimijuus, mitä niin kuin ajattelen, että me kaikki ollaan. Se muutostoimijuus ja muutostoimija sanana on sellainen, mikä istuu niin mun suuhun ainakin hyvin ja mä ajattelen, että varmaan aika monelle täällä. Tervetuloa meidänkin puolesta. Yes, terve kaikille puolesta tänne. Tervetuloa. Tosi hieno kyllä olla tänään. Mä oon siis kynsinen hampaan pitänyt kiinni tästä päivämäärästä itse. Täällä ollaan ja huipua, että te olette tullut tänne. Mä oon Luomuliiton toiminnanjohtaja ja pyrkinyt niin parhaan olemaan myöskin tässä verkostossa mukana. Vähän komppaan tätä Riikkaa, että se muutostoimijuus on mulla kanssa se yksi semmoinen johtotähti tässä. Ja työni puolesta luomukenttähän edustaa sellaista muutostoimijuutta, niin sen puolesta. Mutta sen lisäksi sitten vielä mä asun Maiviikin biodynaamisella tilalla. Joten sielläkin sellaista muutostoimijuutta arvostetaan. Näin. Yes. Kiitos sinä. Joo, mä oon Sari Kalliokoski ja mä oon täällä nyt oikeastaan sellainen kaksoisroolissa, kaksoisagenttina. Olen toiminut biodynaamisen yhdistyksen osa-aikaisena toiminnanjohtajana ja osallistunut biodynaamisen liikkeen toista 100-vuotiskautta on sellainen niin vahva avautuminen ja sellainen yhteistyö, että lähdetään niin tekemään pois sieltä biodynamiikkakuplasta tärkeitä asioita tällaisten kaikkien muiden mukavien muutostoimijoiden kanssa. Niin se on yksi syy, miksi me koetaan niin siellä, että on tärkeää työtä, että verkostoidutaan tässä pienessä maassa ja meitä on ihan liikaa porukka tekee niin omien suljettujen ovien takana niin yhdessä muutosta. Ja sitten toki, koska on osa-aikainen, niin en mä voi ihan kaikkia tunteja, että mä tekisin vaan sitten muuta meidän verkostoon, niin meillä on sitten tuommoinen
vapaa-aikaprojektit on kaikennäköiset yhteisöllisyys- ja ruokamurroshommelit, joista nyt tällä hetkellä aktiivisin osa niin Dynaaminen maa ry, Timo varmaan tänään kertoo. Mutta semmoisella niin motiivilla mä oon tässä mukana, että jotain pitää tehdä hyvien asioiden eteen. Tervetuloa minunkin puolestani ja sitten sieltä Timo takaa. Joo, olen Timo Kalliokoski, eli edellisen siis Sarin puoliso. Ja mä olen myös biodynaamisen viljelyn säätiön hallituksen jäsen, mutta ehkä vielä enemmän tällä hetkellä käynnistelemme tätä Dynaaminen maa rekisteröityä yhdistystä. Et se on se varsinainen ehkä muutostoiminnan kenttä tällä hetkellä, totta kai se säätiö. Mutta niin, me ollaan Sarilla varsinkin on semmoinen 4. vuosisata tätä muutostoimijuutta, ellei enemmänkin takana. Mä voin kuvaa 26. Joo, mä kerron tosiaan sitä. Mä yritän keksiä jotain sanottavaa siitä Dynaaminen maa ry:stä, koska mä niin kuin lupasin puhua siitä jotain. Myöhemmin tänään. Myöhemmin tänään. Mulla on aikaa keksiä. Eli, mutta niin, mä oon ollut tässä vähän semmoinen hangaround jäsen tässä niin, ydintiimissä, että mä oon yleensä, niin, kun meillä on vain yksi webbikamera kotona, niin Sari on siellä kamerassa ja mä huutelen sieltä sivusta jotain. Mutta se, että mä oon ollut vähän niin kuin mukana tässä järjestelyissä silleen, ja mä ikään kuin vähän lupasin, että kun meillä on illallinen sellainen sosiaalinen, toivottavasti jossain määrin sosiaalinen ponnistus, me ollaan tehty siihen vähän niin kuin esivalmisteluja, niin mä Mikolle silloin joskus, milloinpahan se oli, vuosi sitten. Maihiikissa. Oli puhetta tämmöisen juhlan järjestämisestä ja olin sitten omalta osaltani mukana ja yritän ryhmistäytyä kaikki. Kiitos, terve. Täällä vissiin taas kuvaan. No nyt tässä vaiheessa mä ensin tuon esiin, että tässä ei ole koko ydinpiiri siis paikan päällä. Meitä on useampi, joka ei päässyt paikalle. En rupea nyt kaikkia luettelemaan, mutta no, esimerkkinä nyt, että Linda on ollut hyvin sujuvasti mukana, vaikka osallistuu Meksikosta asti pääasiassa tähän meidän ydinpiirin toimintaan. Ja nyt tähän ei lähdetty tähän tapahtumaan järjestämään täysimittaista etäosallistumismahdollisuutta. Todettiin, että se menee hankalaksi ja työlääksi, varsinkin kun on työpajapainotteista toimintaa, niin sekin sitten nyt karsii erityisesti osallistujia. Mutta no sen verran, että Tanja tuolla on kuuntelijana linjalla mukana, että me Tanjan kanssa ollaan sitten Niipalan tilalta. Ollaan kyllä tosi monessa mukana, mutta fyysisesti yleensä Niipalan tilalta käsin, paitsi Tanja on nyt Pudasjärvellä asti, niin siksi ei ole täällä mukana. Mutta no tästä mä oikeastaan, pitäisikö mun vapauttaa ydinpiiri ja lupasin tehdä sellaisen pikakelauksen tämän meidän verkoston niin muistinpalautuksena tähän alkuun. Yritän itselle palauttaa samalla muistiin, miten olemme täällä nyt paikalla. Ja siinä mielessä on luontevaa, että Tanja on siellä edustettuna mukana, että verkostona tätä on alusta asti lähdetty tekemään, mutta se silleen tuolla Niipalan tilalla muhi tämä asia. Toki meillä oli jo ennen tätä verkostoa, niin olihan meillä jo verkostoja olemassa paljon. Se oikeastaan jo edellisenä vuotena vahvistui tosi paljon meidän erilainen verkostotoiminta, eli myös kumppanuusmaatalousverkostossa puuhattiin aktiivisesti yhdessä. Meillä oli hirveän hieno kokemus yhteisestä tapahtumasta jo edellisenä vuotena. Esimerkiksi nyt oli Jalotus ry ja Ruby oli siellä mukana ja Susan oli kanssa ja silloin. Ja sitten myöskin sitten todettiin Tanjankin kanssa, että me ollaan tosi monessa toiminnassa mukana, että oli niin kuin Holistic Management -opintopiiriä ja
Tanja ryhtyi permakulttuuriyhdistyksen hallituksen jäseneksi ja sitten seurattiin muitakin, niin kuin näitähän on jo olemassa peltometsäviljelyverkostoa ja monenlaista, niin sieltä se rupesi kuitenkin kumpuamaan se ajatus, että onpas paljon toimijoita eri suunnilla. Ja se ensimmäinen idea oli se, että kyllä nämä pitäisi jotenkin saada vielä enemmän koottua yhteen. Meillä on tutkijat yhdessä suunnassa ja järjestötoimijat yhdessä suunnassa ja nämä muutostoimija maatilat löytyvät totellen ympäri Suomea. Mitä enemmän niin pohdittiin, niin huomattiin, että siellä on eri teemoja, mutta siellä on erityisesti kuitenkin paljon yhteistä. Ja siitä lähti tämä idea kuitenkin liikkeelle silloin tämän tapahtuman suhteen, ja sitten se pitää vielä nostaa, että se ensimmäinen tapahtuma saatiin niin ponnekkaasti tehtyä sillä, että mulla oli työn alla Päijänne Leader ry:ssä tällainen yhteisömaatilahanke, ja mä sain tämän tapahtuman leivottua sinne hankkeen toimenpiteeksi, niin silloin pystyi siihen satsaamaan. Ja sitten kun meillä oli jo näitä verkostoja, niin sitten tosiaan pystyttiin heti katsomaan, että ei tällaista yksin kuitenkaan järjestetä. Niin Jalotus erityisesti oli sitten jo luonteva yhteistyökumppani. Entuudestaan ja Susanin kanssa oli ollut niin sujuvaa yhteistyötä, niin sitten uskaltauduttiin lähteä kokoamaan eri toimijoita. Ja tehtiin lista, ja hyvä kun me nyt palautettiin esiin se, että kun me koettiin, että ketäs kaikkea ja mitä kautta me nyt yritetään tavoittaa, niin nyt kun me avattiin se tiedosto, niin se oli 3,5 sivua pitkä. Silloin me vasta havahduttiin, että kyllä me aika moneen suuntaan niin kuin hahmoteltiin ihan yksittäisiä toimijoita, organisaatioita, sähköpostilistoja, Facebook-ryhmiä. Ja sitten myöskin samaan aikaan kuitenkin mä itse ainakin tunnistan 2 merkittävää pilaria, jotka ajankohdalla osu siihen, että löytyi tällaisia temaattisia ryhmiä, mutta samaan aikaan sitten sattuosumaan, joka mua puhutteli paljon ja avasi silmiä, oli Irenen ja kumppaneiden ruokavarma-hanke. Eli silloin, että se näköala nouskin siitä meidän kamppailusta tässä arjessa niin astetta ylemmäs, että rupesikin niin kuin avautua, että tosiaan, että miksi me kamppaillaan. Niin se oli ainakin itselle merkittävä näkökulma siihen vielä lisää, että miksi meidän pitäisi niin kuin tavallaan järjestäytyä ja löytää toisemme. Ja toinen oli sitten ihan sattumalta, että sekin on Rubin ansiota, että olin Ranskassa käymässä samana syksynä tutustumassa maatilahautomoihin, ja siihen asti mä olin puhunut enemmän uudistavasta viljelystä. Ja siellä oli sitten tällaisia muutostoimijoita, ja kun mä menin sanoa uudistava viljely, niin he niin kuin istutti mut pöydän ääreen ja sanoi, että ei, tämä on agroekologia, tämä ei ole uudistavaa viljelyä. Ja selitti niin kuin sen, että agroekologia heidän kokemuksen mukaan, siellä no tietenkin tämä on nyt just tätä että kuka käyttääkin mitäkin nimeä, mutta silti sieltä löytyi sellaisia toimijoita, jotka on niin kuin osa tätä agroekologista kansainvälistä liikettä, joka pyrkii muuttamaan meidän ruokajärjestelmää. Ja sitten tuli tavallaan sellainen tunne, että okei, tätä työtä ehkä meilläkin on käynnistymässä täällä Suomessa. Jossain maissa näkyy, että se verkosto on jo niin kuin vahvistunut tosi vahvaksi. Ja samaan aikaan kuitenkin oltiin tosi varovaisia siitä, että me ei leimata tätä jonkun tietyn ismin tai tietyn nimekkeen alle. Ja siksi tämä yhä kulkee nimellä kohti kestävää ruokajärjestelmää. Tämä ei ole esimerkiksi uudistavan viljelyn, tämä ei ole permakulttuuritoimijoiden muutosverkosto, eikä agroekologian, eikä biodynaamisen, vaan pyritty jotenkin pitämään se sellaisena, että tai tavallaan niin kuin se oli hauska myöskin siellä ekassa tapaamisessa kuulla, kun oli näitä luomukonkareita. Niin sanoin, että no nythän täällä puhutaan siitä vanhasta luomusta. Että sitten vaan, että näköjään se nuori sukupolvi pitää keksiä asiaa vaan omalla nimellä uudestaan. Mutta tällaisilla niin kuin lähtökohdilla liikkeelle, eikä oikeastaan ajateltu siinä vaiheessa vielä yhtään pidemmälle, että mitä tästä tulee. Mutta sehän oli monen kokemuksen mukaan onneksi kiva kuulla, että se oli tosi inspiroiva ja
tuntui sillä hetkellä ainakin, että tämä on tarpeellinen, ja nyt ihmiset löytää toisensa ja tästä voi syntyä jotain merkittävää. Ja siinä alkuinnostuksessa siinähän lähti aika nopeasti liikkeelle pari asiaa, että esimerkiksi Pohjois-Suomeen, jotka oli ollut saanut tämän kokemuksen tästä tapahtumasta, niin Pohjois-Suomen toimijat alkoi heti järjestämään hyvin nopealla aikataululla omaa aluetapaamista, joka oli sitten jo viime vuoden toukokuussa. Se kokosi kivasti, ja nyt harmittelen, että Pohjois-Suomesta nyt lopulta sitten ei näyttää, että ei tänne kuitenkaan sitten selviytynyt porukkaa, vaikka heidänkin kanssa on oltu vuoropuhelussa. Ja sitten se kysymys siitä, että ehkä me ajateltiin heti, että mehän saadaan joku iso rahoitus, tämä lähtee menee vauhdilla. Ja siinä oli se yksi ponnistus olikin tuonne valtakunnallisiin hankkeisiin siinä keväällä, ja sitten se ei sinne edennyt. Ja sittenhän tämä on jäänyt sitten oikeasti, että nyt ollaan testattu tätä meidän verkostoa. Et mun mielestä se on... Oho, miksi ei ole? Yksi oma virta. Mitä ei ole kiinni ollenkaan. Eikö se ole tuossa sinisessä kanssa? Mä tarvitaan se pistata sinisessä. Ja minkäs näin? Tuo tekninen tauko tähän. Back in business.
Jatketaan. No niin, joka seminaariin tarvitaan yksi tällainen tauko. Kyllä. Tietysti Ja jopa vielä muistan jopa mihin kohtaan jäin tässä, eli se, että koska ei heti rahoitusta löytynyt, niin oli oikeastaan tosi kiinnostava tilanne se, että silloin piti heti testata tämän verkoston sitoutuminen tähän toimintaan. Ja sitä on, niin kuin, me ollaan ainakin Tanian kanssa juteltu vuoden aikana, että oliko tämä jopa tietyllä tapaa se, mitä piti tapahtua. Koska niin tyypillistä on, että miten hankkeet toimii nykyään. Ja se on ehkä vaan se ongelma, että se on meillä jo iskostunut meidän päähän myös se tapa, että joku asia pitää edistää, niin sillä on hanketyöntekijä, jolla on vastuu viedä sitä eteenpäin. Ja sitten se taas etääntyy sieltä toimijoista ja ei pysy sellaisena aitona niin kuin alhaalta ylöspäin tapahtuvana niin kuin tarvelähtöisenä liikkeenä välttämättä. Niin se oli toisaalta tosi voimauttavaa huomata, että vaikka rahoitusta ei ollut mistään, niin verkosto jatkoi toimintaansa. Eli sillä, että löytyi esimerkiksi just, että no toki näistä hankkeista on siinä mielessä hyötyä, että sieltä jotain aina puroja ruvettiin sitten keräämään tähän verkoston toimintaan. Eli esimerkiksi se Pohjois-Suomen aluetapaaminen toteutui heidän alueellisella hankerahalla. Ja sitten kaikki kantoi oman kortensa kekoon niistä omista resursseista lähtien. Niin toiminta jatkuu, mutta toki se on ollut sellaista hitaampaa, pienimuotoisempaa. Ei ole voitu tehdä isoja liikkeitä. Kaikki on ollut sellaisia ponnistuksia, että mietitään, että kenen luona voidaan kokoontua, että ollaan saatu asioita eteenpäin. Niin esimerkiksi MyWeekiin Susan järkkäsi, että päästiin kerran kokoontumaan. Niipalassa pidettiin syksyllä toinen työpaja, jossa pohdittiin tämän verkoston missiota ja strategiaa. Ja sitten on tietenkin nykyään helppoa, että kunhan saatiin kalenteriin ohjelmoitua joka kuukaudelle Teams-tapaaminen sekä sitten ydinpiiri huolehtii, jota on seuraava tapaaminen merkitty kalenteriin. Niin toiminta on saatu sillä tavoin jatkumaan. Se onkin yksi ehkä sellainen iso teema, jota tänäänkin pyritään ratkoa. Että mikä on se meidän tapa toimia? Mikä palvelee tällaista verkostoa parhaiten? Tarvitaanko me tähän resursseja? Tarvitaanko me tähän joku kotipesä? Ja minkä verran me pystytään niin kuin tavallaan myös puhaltamaan vaan keskenämme siihen hiileen tulta? Nämä on aika isoja kysymyksiä sitten jatkolle. Mutta siis meidän porukka meillä on yhä iso sähköpostilista, johon koko ajan tulee lisää ihmisiä. Mutta se on tällä hetkellä, sekin on hyvä esimerkki siitä, koska emme ole organisoitunut, niin me ei kyetty meidän viestintäkysymyksiä vielä ratkaisemaan. Se on yhä jämähtänyt siihen, että pikaratkaisuna Niipalan tila otti kopin siitä että meidän kautta voi kulkea se sähköpostiliikenne. Mutta se on sitten myöskin vaan tavallaan, että meille voi ilmoittaa suullisesti tai kirjallisesti, jos haluaa päästä sähköpostilistalle, niin se ei ole ehkä sellainen tehokkain tapa myöskään tämän verkoston rakentamiseen. Mutta kyllä me ollaan ainakin, siis sanotaan, että Tanian kanssa ollaan oltu tosi sitoutuneita siihen, että se on meillä
arjen työlistalla ollut katsoa sen perään ja silleen harmi, että Tanja ei ole täällä, koska Tanja on niin kuin tehnyt kaiken talkoona erityisesti, että mä oon aina jotain ujuttanut hankkeen toimenpiteiksi, mutta Tanja on tehnyt kyllä koko vuoden talkootöitä tämän verkoston eteen. Ja tämä oli nyt tärkeä ponnistus, että me saatiin tämä toteutumaan. Siinäkin käytiin pari kertaa keskustelua, että millä resursseilla ja millä ajalla ja onnistuuko tämä. Niin, että mä silleen toivon, että tässä saadaan taas askelia eteenpäin ja ideoita porukalla, että miten tämä verkosto, mitä se jatkaa ja millä tavoin sitten tästä eteenpäin ja mikä tämän verkoston funktio oikein lopulta edes on. Mutta lyhyesti, vaikka me ollaan nyt pikkasen tuon katkon takia 3 minuuttia yli, ja mä varastan tähän 2 minuuttia vielä, että oikeastaan mainitsin nämä perustoimenpiteet, mitä meillä on ollut, ja ollaan koko ajan kartoitettu, että miten me tunnistettiin jo alussa, että valtakunnallisten kokoontumisten lisäksi alueellisia verkostoja. Siis kuitenkin tämä on niin iso maa, että meidän pitäisi alueellisesti herätellä ihmisiä yhteistyöhön. Ja oli se yksi tapaaminen Pohjois-Suomessa. Mä oon kysellyt heiltä, että saako he taas uutta käyntiin, koska ihan yhden tapaamisen pohjalta vielä välttämättä synny mitään. Ja sitten Irenen kautta tuli tieto, ja onneksi on nyt toteutumassa, sekin on ollut vähän pitkissä kantimissa, mutta on toteutumassa Itä-Suomeen oma aluetapaaminen tässä huhtikuun lopussa, eli melko pian. Ja sitten Länsi-Suomi on ollut sellainen keskusteluaihe, että mitä sinne saadaan ja millä voimin, mutta sitä ei ole vielä saatu järjestymään. Ja pelkkä henkilökohtainen kokemus, että toki mä olen ollut tässä oikein tiiviisti tekemästä verkoston parissa koko ajan, mutta oma kokemus on, niin kuin, että mä en voinut kuvitellakaan, kuinka paljon verkostoituminen voi viedä asioita eteenpäin ja avata ovia. Että mulle ainakin tuli vielä selvemmäksi, että se voima on siellä verkostossa. Että hirveän paljon löytyy resursseja ja ideoita ja vinkkejä, mitä enemmän me tiedetään, mitä me teemme, toisistamme tiedämme, niin se on ollut kyllä merkittävä oivallus. Ja yksi sellainen, joka oli tosi kiva, sitten taas sellainen ylemmän tason huomio, että meille verkostona tuli pyyntö saada edustajia tähän ministeriön ruokastrategiatyöhön osallistumaan. Eli me saatiin sellainen ylemmän tason tunnustus kuitenkin myöskin, että päästään oikeasti jollain määrin edes vaikuttamaan niihin meille tärkeisiin asioihin. Mutta nyt mennään puheenvuoroihin seuraavaksi. Eli meillä on 2, nyt palataan myöskin, me haluttiin jotain sellaista, että me pysytään siinä samassa raamissa tavallaan, mistä lähdettiin liikkeelle, vaikka meillä onkin sitten koko loppupäivä sinne tulevaisuuden suuntaavaa katsetta, niin meillähän oli jo silloin ensimmäisessä tapaamisessa, mietittiin, että millä me luodaan sitä viitekehystä meidän ajattelulle, niin silloinkin oli, no nyt lopulta päätyi samat henkilöt, että nyt puuttuu vain ministeriön puheenvuoro, kun Elina vastaan ei päässyt tänne, mutta silloinkin oli Irene sillä kertaa kertomassa Ruokavarma-hankkeesta nyt vähän ehkä eri asioita, ja sitten on kuitenkin ollaan haluttu ainakin pitää niin kuin esillä tämä agroekologisen viitekehyksen tarjoamat näkökulmat, niin silloin oli Juha Helenius linjoilla. Tällä kertaa piti ensin tulla Juhan Ekruus, myöskin joka on agroekologi tuolta Helsingin yliopistolta, mutta hän joutui perumaan, niin onneksi Juha lyhyellä varoitusajalla tuli siihen pelastavaksi ja etäyhteydellä pääsi tänne mukaan. Niin nyt ensimmäinen puheenvuoro on siis meidän strategisen tutkimuksen Food-ohjelman ohjelmajohtaja ja agroekologi, pitkäaikainen professori Juha Helenius on linjoilla, ja nyt testataan, taas jännittää tässä vaiheessa, että saako Juha sieltä nyt jaettua esimerkiksi oman esityksensä ja äänensä kuulumiin, niin ole hyvä, Juha. Joo, kiitos paljon. Mites, kuuluuko mitään? Laitetaan vähän ääntä vaan lisää, pieni hetki. Joo. Kokeilepa nyt. Testaa. Joo, mites kuuluu?
Oikein hyvin. Hieno juttu. Mä koitan selvitä tästä jakamishaasteesta, että mä saan oikein. Kiva, kun mä näen sen monitorin siellä, niin mä onnistun ehkä sen avulla myös saamaan tämän oman alustukseni diat sinne. Tuli yleisön kuitenkin näkyviin, niin tiedät vähän, minkälaiselle porukalle. Se on hyvä. Nyt pitäisi näkyä tämä alustus. Mä en sitten teitä näe tai näen pikkasen, mutta kiitos. On ihan kiva nähdä kumminkin sinne saliin. Joo, kiitos viimekertaisesta. Olin siellä Hollolan tapaamisessa silloin ja kyllä mä niin kuin tunnistan agroekologian tutkijayhteisön niin kuin tämän tieteenalan kannalta niin kuin tämän semmoiseksi, joka toteuttaa just niitä laajasti niitä niin kuin ehkä menee sitä kohden, mitä meidän tutkimustyö on koittanut perustella. Tässä itse olin tekemässä semmoista julkaisua, jota ehkä eniten kaikista viitataan niin tähän agroekologian käsitteeseen, missä me yhdessä, toi Jack Francis Nebraska-yliopistosta oli se ensimmäinen kirjoittaja siinä, niin se oli tämmöinen, jossa agroekologia tulkittiin niin kuin paitsi kestävien tuotantotapojen myös kestävien ruokajärjestelmien tutkimuskentäksi. Se lähti ehkä siitä ekologista kestävyydestä, niin kuin tämä agroekologian sanakin. Mutta mulla ei ole hirveästi aikaa, niin mä koitan mennä eteenpäin. Ensin kun tämmöinen tavallaan vaan hyvin lyhyesti tämä, että varmaan teille on tosi tuttu tämä Rawortin donitsitalouden malli. Että mitä me tässä niin kuin tavoitellaan varmaan kaikki tahoillamme ja yhteiskunta laajalti eri tavoin koettaa saavuttaa olisi pääsy tähän turvalliseen oikeudenmukaiseen tilaan, joka toteuttaa näitä planeettarajoja, jotka tässä mallissa on ulkokehällä ja sitten sitä sosiaalista perustaa samalla niin kuin kunnioittaa, miten yhteiskunnat niin kuin voi elää. Ja siitä pidemmittä puhetta, eli tämä vaan, niin kuin, että mistä tässä kestävyydessä on kysymys, kun mennään kohden kestäviä. Ja sitten tämä kestävä ruokajärjestelmä, niin mä olen itse tykännyt tämmöisestä ajatuksesta, että tuossa jo Mikko viittasi tähän regeneratiivisen käsitteeseen, olin ehkä niin kuin pettynyt, kun sitten aika nopeasti, sehän on kuitenkin vielä suht uusi käsite, niin aika nopeasti se pelkistyi tähän luontopääomiin, ekosysteemiin ja luonnonvaroihin, sitä koskevaksi erityisesti maan hoidoksi. Mä näpyttelen nämä kaikki nyt, mun piti tuo animaatio itse asiassa poistaa. Et puhutaan niin kuin tarpeesta uusintaa, ylläpitää esimerkiksi viljavaa maata, ja sehän on totta kai välttämätön ja hirveän tärkeä tavoite. Mutta mä olisin toivonut, että kun meillä nyt oli tämmöinen kestävyyden uusi käsite kuin regeneratiivinen maatalous, niin sitten voitaisiin myös miettiä, miten me uusinnetaan se inhimillinen pääoma ja osaaminen, joka vaaditaan tähän. Meillä on iso tämä demografinen ongelma, siis viljelijäväestön ikääntyminen, ei ainoastaan meillä, vaan Euroopassa. Miten uusinnetaan se maaseudun elinvoima, se sosiaalinen pääoma, mikä kylissä on ollut joskus, ja joka nyt varsinkin niin sanotulla syvällä maaseudulla on rapautumassa. Palvelut poistuu ja ihmiset poistuu sieltä maatilojen ympäriltä. Miten uusinnetaan infraa, miten ylläpidetään sitä infraa, kun ihmiset poistuu, niin tiestöt rapautuu, tulee kalliimmaksi hankkia ihan perusasioita, sähköverkko, tämä tietoliikenneyhteydet, kaikki tällaiset asiat. Ja miten mahdollistetaan lainansaanti pankeista ja muu taloudellinen pääoma ja tietysti se paljon puhuttu kannattavuus. Et jos olisi tätä niin kuin kokonaisuutena voitu pohtia tässä regeneratiivisen liikkeessä, niin se olisi ollut tietysti kiva juttu. No sitten mä menisin tähän ruokajärjestelmäkäsitteeseen, kun se on tässä keskeinen, niin se on aina hyvä palauttaa mieleen, että ei ole kysymys pelkästään elintarvikeketjusta, vaan se mitä tässä niin kuin tavoitellaan on muutosta, joka mahdollistaa tällaisen ruokasuvereniteetin ja sen tyyppiset ruokajärjestelmät, joihin verkosto pyrkii.
silloin pitäisi pystyä vaikuttamaan kaikkiin. Tuo normiperusta ehkä pysyy, se on aika vakiintunut ja osa länsimaista arvoperustaa, että on oikeus ruokaan kaikilla riippumatta niin kuin sosiaalisesta asemasta tai muista tekijöistä. Mutta sitten on tämä koko ruokajärjestelmä, ruokapolitiikan hallinto tietysti keskeisesti, ja siitä mä kohta vähän enemmän, mutta että me muistetaan, että meillä on niin kuin käsissään tosi kompleksinen kokonaisuus, jossa varmasti ihan kaikilla osilla on merkitystä, että miten ne on järjestetty, niin on merkitystä sille, miten nämä verkoston tavoitteet toteutuu. Mutta ei siitäkään nyt sitten tässä kohtaa enempää, vaan se mitä mä halusin tänään jakaa teidän kanssa, kun mä nyt olen tutkija, niin mä sitten oikein erityisesti koin, että mulla on velvollisuus myös pikkusen kaivella itselleni ehkä vähän oudommalta tutkimusalalta. Ja googlettelin tiedelähteitä semmoisesta kysymyksestä, että mitä tämä käsite agroekologinen muutos voisi merkitä niin kuin tämmöisten verkostotoiminnan kannalta. Ja mä osuin sitten, toi Pimbert näistä on, Michael Pimbert on tuttukin, muuten ei niinkään. Ja sitten mä päätin, että mä jaan teille tämän itsellenikin nyt ensi kertaa siis tätä tilausta varten, vähän selailin tätä julkaisua. Ja tässä niin kun mun mielestä kiteytyy aika paljon se, mitä te itse asiassa teettekin, tai miten mä oon tulkinnut, ja miksi se on niin arvokasta. No, täällä ensinnäkin he tunnistaa, että nämä kriittiset tasot tässä agroekologisessa muutoksessa on niin kuin tämmöinen alueen taso. Että se on se toiminnan, niin kuin, että se pyrkii sellaiseen, no nythän se konkretisoituu esimerkiksi tässä, Mikko mainitsi tämän hallituksen ruoka, joka on hyvin ylätason ja semmoista ylhäältä alas hallintoajattelua, mutta kuitenkin sekin tarvitaan, niin se ruokastrategian teko, niin siellähän puhutaan alueellisista ruokajärjestelmistä. Ja miten ne tullaan siinä strategiassa tulkitsemaan, niin siihen pystyy vielä vaikuttaa muun muassa käymällä siellä ministeriön ruokastrategia-sivustolla niin vastaamassa sinne kyselyyn ja kirjoittamassa sinne mielipiteitään. Mutta nämä tutkijat tosiaan niin tätä aluetasoa nostaa niin näissä mittakaavoissa sellaiseksi keskeiseksi toiminnan tasoksi. Meillä on Suomessa, silloin se voitaisiin tulkita niin, että meillä on Suomessa useita eri alueita, joihin tulee omanlaisiansa ratkaisuja. Ja sitten he jatkoivat tätä analyysiä niin, että he tunnisti 5 tällaista hallinnon alaa, jotka ruokajärjestelmien hallinnoinnin alaa, jotka niin kuin on toistensa kanssa tekemisissä, mutta jotka niin kuin on ne kriittiset siitä, että tämmöinen kestävyysmuutos onnistuu. Ja mä kohta niistä, mulla on tähän kalvolle vähän lisää, mutta sitten he väittää, että jos hallinnan alat ovat tai ne muotoutuu toisiaan tukeviksi, niin muutos mahdollistuu. Eli jos yksikin näistä hallinnan aloista on niin kuin, sen tyyppinen, että se ei tue tätä paikallistuvaa, kestävää, osallistavaa, omaehtoista ihmisten yhteisöjen itsenäisesti järjestämää ruokajärjestelmää, niin silloin se on haaste ja silloin sen kimppuun tavallaan voisi iskeä tai sitä voisi niin kuin lähteä aktiivisesti vaikka verkostotoiminnalla sitten haastamaan ja muuttamaan. Mutta eli täällä päädyssä, kun nämä hallinnonalat tällä lailla niin kuin toisiaan tukeviksi päällekkäin, niin silloin se homma toimii, sitä se kuva varmaan tuossa niin kuin edustaa. Mutta mä näppään tähän näkyviin nyt nämä tulkinnat heidän tekstistään, niin ensinnäkin täällä vasemmalla on niin kuin tulkinta näistä hallinnan aloista, eli näitä hallinnan aloja tulisi heidän mukaansa voida muuttaa, jotta muutos agroekologisiin käytäntöihin onnistuisi. Niin mä nostin tähän nyt, että agroekologiset niin kuin transition, getting to sustainable just food systems through agroecology
on tämän artikkelin nimen täsmenne, eli siis agroekologisilla käytännöillä, jotka mä niin kuin, kuten kerron, jo samaistan pitkälti siihen, mihin verkosto pyrkii. Niin nyt kriittiset kysymykset on, että tämä ykkös täällä, tämä Access to Natural Ecosystems, se olisi, että miten järjestetään pääsy tuotantoekosysteemeihin. Et miten, ja siis jossain kehitysmaissa se konkretisoituu hirveän paljon sit näihin niin kuin maanomistuskysymyksiin ja ihan tällaisiin hyvin konkreettisiin asioihin. Sitten miten tuotetaan ja jaetaan tiedot ja taidot. Ja nythän itse mä edustan tämmöistä universalistista tiedontuotantoa, joka on tiede. Niin kuin länsimainen tiedehän pitkästi ajattelee niin, että me tuotetaan siellä yliopistojen kliinisillä käytävillä ja laboratorioissa sellaisia totuuksia ja sellaista tietoa, joka on universaalisti pätevää, sopii kaikkialle. Ja voidaan kritisoida, agroekologinen tutkimus on kritisoinut, että se tuo myös tämmöistä, se homogenisoi myös näitä tuotantoympäristöjä. Et sitten niin kun, se on niin kun tavallaan universaalisti pätevää, mutta ei välttämättä soveltuvaa kuitenkaan kaikkialle, vaikka se sitä tavoitteleekin. Eli tavallaan se meidän itse yliopistoissakin se tiedon muodostaminen, että siihen tulisi tällaisia näkökulmia, jossa ajatellaan, että mikä se tieto missäkin kulttuurisessa kontekstissa ja minkälaisissa diskursseissa, esimerkiksi puhutaanko me tutkijat ohi sen, miten te puhutte siellä verkostossa vai päästäänkö me samaan kehystykseen näistä ongelmista ja pystytäänkö me puhumaan niin kuin samaa kieltä. Ja miten toteutetaan vaihdantaa panos- ja ruokaketjuissa. Nythän me ollaan hyvin, tämä keskittynyt järjestelmä on hyvin tämmöinen markkinavetoinen ja siinä on suuria tämmöisiä epäoikeudenmukaisuuksia koettu tässä oikeudenmukaisuudessa sen suhteen. Miten se viimekätinen se ruoka, miten se niin kuin saadaan niin sitten niille meille ihmisille siinä järjestelmässä. Ja kuinka ne, jotka sitä tuottaa siellä eri vaiheissa, alkutuottaa, jalostaa, niin miten he on asemoitunut siihen taloudellisesti. Sitten miten rakennetaan nämä hallinnan alat kattava verkosto. Eli miten esimerkiksi nyt täällä kokoontuva verkosto niin, voi ottaa mukaan niitä toimijoita, jotka pystyvät vaikuttamaan näiden 6 eri hallinnan aloilla. Ja teillä on tutkimusta siellä mukana, no minä ja Irene tänään ihan täällä niin kuin alustajinakin. Teillä on siellä mukana, Elina on ollut, Elina tietää ja Mikko mainitsi, hän kutsui siis Elina Ovaskainen ministeriöstä, niin ihan ministeriötason niin kuin, toimija ja niin edespäin. Eli verkostohan on jo aika vahva ja siellä on niin kuin paljon sitä toimijuutta edustettuna, joka koskee näitä kyseisiä hallinnan aloja. Sitten kysytään, miten toteutetaan tasa-arvoisuus osallisuudessa. Ja tässä niin kuin esimerkiksi, jos mä nyt otan niin kuin yhden esimerkin tästä, niin meidän 300 000 ihmistä vuosittain on ainakin jonkin aikaa ruoka-avun piirissä. Ja nyt vaikka hallitus on antanut tämän ruoka-aputoimijoille rahoituksen, tehnyt sen pysyväksi, niin siellä on silti se on niin kuin tämmöisen hyvän tekeväisyyden varassa. Silloin voi kysyä, onko oikein, että Suomen kaltaisessa hyvinvointivaltiossa 300 000 ihmiselle ruokaturva on tämmöisen hyvän tekeväisyyden varassa. Olisiko parempi, että heille olisi tarjolla sen tapaista omaa toimijuutta, joka antaisi heille ruokaturvaa samalla kun he antaisivat semmoista niin kuin toimijuutta ja omistajuutta siihen omaan ruokajärjestelmään, semmoista suvereniteettia, mitä verkosto minun mielestäni, miten minä olen tulkinnut, niin kuin myös hakee. Ja että tuettaisiin sitä ja silloin se voisi mennä sinne valtakunnan politiikkaan, siihen ylhäältä alas politiikkaan niin kuin sillä tavalla, että saadaan niin kuin tämmöinen voimaannuttaminen aikaan, että voisiko sen ajatella niin, eikä jättää sen tämän leipäjonotoiminnan niin kuin varaan. Sitten viimeisenä on tämä 6. tämä diskurssikohta, niin ylläpidetään mahdollistavaa keskustelua, eli tunnistetaan diskurssit ja kehystykset
ja ei anneta ei lokeroiduta niihin, vaan tunnistetaan ja tullaan, että pystytään rakentavasti keskustelemaan ehkä yli näiden kehystysrajojen. Ja nythän siinä on eroja, miten tämä paikallisuus tai suvereniteetti tulkitaan. Että nyt iso keskustelu ajatellen kotimaan ruokastrategiaa, että saadaanko siihen jotain sellaisia elementtejä paikallisuudesta siihen paikallisten ruokajärjestelmien verkostotavoitteeseen, joka on siellä muotoutumassa nyt sen kansallisen ruokastrategian osaksi. Mitä se sisältää se ajatus niistä paikallisten ruokajärjestelmien verkostosta? Sisältääkö se myös näitä sosioekonomisia elementtejä, yhteiskunnallisia elementtejä, mitkä on niin näkyviä tässä meidän tai teidän verkostotoiminnassa? Että tällaisia kysymyksiä. Ja nämä kirjoittajat tosiaan keskittyvät vallan ja hallinnon dynamiikkoihin ja esittävät, että muutos teknokraattisesta ylhäältä alas hallintotavoista alhaalta ylös hallintoon parhaiten mahdollistaisi tämän muutoksen kestävyyteen ja sosiaaliseen oikeudenmukaisuuteen. Ja tämä hallinto sitten perustuisi yhteisöön omaan organisoitumiseen näillä hallinnonaloilla. Eli mä näin, että tässä niin kuin nämä agroekologit, jotka kirjoittivat tämän artikkelin, niin tuottavat sellaista tieteellistä keskustelua, joka on niin kuin linjassa sen kanssa, miten verkosto on nyt tähän asti toiminut ja miten se on muotoillut omia tavoitteitaan. Ja se on tietysti, jos ei nyt muuta, niin mä ajattelin, että tämän voi olla hyödyllistä siten, että tämä voi antaa vähän agendaa, että missä tästä jaottelusta näihin hallinnonaloihin voi vähän ehkä saada jotain vinkkiä, mitä voisi nostaa niin kuin toiminnan kärjiksi vielä tai mikä olisi tarpeen, mutta myöskin semmoista vähän niin kuin tukea, että kyllä tutkimuskin, vaikka se on tuommoista universalistista, niin voi tuottaa jotakin hyödyllistä tähän muutokseen. Mutta tässä oikeastaan mulla oli muuta, mä aina muistan kuitenkin muistuttaa ruoantajusta, eli tämä iso asia kaupungistuvissa yhteiskunnissa, mihin myöskin se kaupunkilaistenkin osallistaminen, juuri se verkostotoiminta, niin antaa mahdollisuuden, että tämä ruoantaju niin kuin, pysyy yllä. Se on mun mielestä semmoinen iso ja harvoin mainittu haaste, koska kaupungissa ja yhteiskunnissa tämmöiset teknologiautopiat niin kuin, tai tämmöinen teknologiausko saattaa niin kuin harhauttaa ihmistä ajattelemaan, että olisi oikeasti joku bioteknologinen vaihtoehto tai ruokaa kasvatetaan jossakin terästankkeissa tai jotain tämmöistä, että se oikeasti voisi missään määrin niin kuin korvata maataloutta. Sillä voi olla arvosmerkitystä elintarviketeollisuudelle joidenkin isolaattien tuotannossa, niin kuin proteiineja jo tehdäänkin. Mutta muuten, niin tämä on minusta se ruoan taju on semmoinen tosi iso haaste meidän yhteiskunnassa. Ja tokihan on selvää, että jos osallistuu tähän verkostotoimintaan niin kuin kuluttajana ja kaupunkilaisena, niin se ruoan taju aika nopeasti kyllä sieltä löytyy. Ja sitten mä skippaan kokonaan tuon mun listan, niin jos nyt menen takaisin vielä tuohon sen verran, että näytän, että oli mun tässä esitelmässä on tämmöinen lista, en mä tiedä miten mä pääsin takaisin antaa olla, mutta mitkä on sellaisia just Suomessa tärkeitä, mutta näitä tavoitteita sitten, mutta mä oon sen tehnyt just tämmöiseen vähän niin kuin ylhäältä alas hallintoon ja näihin ruokastrategiaan, kun meidän tämä tutkimusohjelmaan osallistun tähän strategian tekoon niin strategisena kumppanina, niin siinä on ehkä semmoista enemmän sitä ylhäältä alas ajattelua siinä listassa. Mutta se on tässä slaideissa mukana oli. Mutta näillä mä lopettaisin ja onnittelisin verkostoa ja toivottaisin menestystä jatkoon. Kiitos. Nyt pitäisi vielä lopettaa tuosta noin. Hienosti. Hyvä. Kiitos Juha tosi paljon, että annoit meille taas uutta pohdittavaa tähän meidän tämänkin päivän työskentelyyn. Ja nämä slaidit, sä lähetitkin mulle, niin mä ilmeisesti voin pistää ne jakoon, että me voidaan hyödyntää, katsoa ne tarkemmin sitten. Joo. Ilman muuta, että mä, ja sitten huomaan, että mä korjailin vielä niitä, osittain myöskin sun puheenvuoron
aikana, kun tuossa kuuntelin, niin vähän vielä muokkasin, että saisin niin kuin osuvaksi, niin ota se viimeisin sähköpostissa lähettämäni versio jakoon sitten. Joo. Kiitos, että olet nimenomaan ehtinyt. Sä tälläkin viikolla ollut kiertämässä aluekierrosta, niin kuitenkin ajatella meidän verkoston kannalta tämän, niin tosi kiva juttu. Kiitos Joo, paljon. kiitos paljon. Joo, me tavattiin siellä Kouvolan työpajassa, mutta Food tosiaan osallistui, niin mä olin kaikissa 5 ja tulin myöhään torstai-iltana maakuntakierrokselta vasta kotiin, että siksikin vähän niin kuin en sitten lähtenyt teiskoon nyt tällä kertaa. Mutta. Se on ymmärrettävää tässä tilanteessa, että tämä oli arvokas, että saatiin sut linjoille. Mutta kiitos vielä kerran ja halutessa voit meillä on tässä linjoilla siis vielä ennen kahvitaukoa, niin on nyt seuraavaksi Irenen puheenvuoro ja sitten käydään vielä tällaisia muita kuulumisia täällä verkoston toimijoilta. Mutta ihan oman aikataulun mukaan. No hei, hirveästi aikataulu anna periksi, mutta jos Juha on vielä silleen mahdollinen vastaan, niin onko joku sellainen tyyliin yksi kysymys jollain, joka ehdottomasti haluaisi tähän liittyen esittää? Ei usko, että kysymykset oli pitkiä. No, mutta tarjottu. Joo, tämä on aina kuitenkin tärkeää, että ei jollain jää joku tosi tärkeä asia mieleen. Mutta me perehdytään noihin sun slaideihin vielä tarkempaan, että me ei niitä niin tarkkaan tässä nähty meidän näytöltä, niin se varmaan sitten avaa enemmän, kun niitä päästään katselemaan. Mutta kiitokset ja sitten Irene, ole hyvä. Mä otan sen sun esityksen. Käännetään se kaveri. Tässä on hyväistä. Tämäkin näkyy mennä. No. No, nyt näyttää tutulta. Joo, sanotaan nyt vielä täällä, kaikki ei tunne Ireneä, niin tuli mainittua tämä Ruokavarma-hanke, josta silloin vuosi sitten Irene tuli tutuksi, eli se oli silloin ministeriön rahoittama ruokajärjestelmän resilienssiin liittyvä tutkimus. Ja nyt sen jälkeen mä tiedän ainakin, että sä olet Biodipul-hankkeessa mukana ja voit täydentää myös tämänhetkisiä tekemisiä varmaan itse sitten. Joo, Santtu. Niin, meillä on Santtu-hanke. Hanke on saanut nimensä meidän Varsasta, joka nyt ei enää kovin pieni ole, mutta siis Savon maatalouden tulevaisuuskuvat, että näiden teemojen kanssa jatketaan painimista ja jotain tuloksia mä nyt olen nostanut siitäkin tähän. Mutta siis kiva olla täällä teidän kanssa. Mä tuun tosiaan Jyväskylän yliopiston kauppakorkeakoulusta. Kauppakorkeakoulut ehkä mielletään perinteisesti vähän semmoiseksi, että siellä vaan tuotetaan kasvua ja markkinavoimien annetaan jyllätä, mutta itse asiassa siellä on aika monenlaista tutkimusta, että mä ehkä edustan sitä vähän kriittisempää haaraa, mitä meillä ympäristöjohtamisen alalla tehdään. Ja otin tämmöisen geneerisen tulevaisuuden ruokajärjestelmän otsikon, katsotaan mitä sen alta löytyy. Ja mun ensimmäinen teesi on se, että ruokajärjestelmä on risteyskohdassa tai lähestymässä sitä. Ja mistä sen voi tietää? Tässä on se ehkä pikkasen, jos joku on kuunnellut niitä aikaisempia settejä, mitä mä oon täälläkin verkostotapaamisessa ollut puhumassa. Mutta mun mielestä on jotenkin tavallaan tärkeää saada se kontekstiymmärrys. Ja mä oon tosi iloinen, että niinku Ruokavarma-hanke on herättänyt semmoista resonointia, koska sitähän se tutkimus parhaimmillaan tekee. Että se tavallaan antaa semmoisia käsitteellisiä työkaluja ja niinku ymmärrystä siitä, että mitä maailmasta tapahtuu ja sitten taas toisaalta, että miten me voidaan vaikuttaa siihen maailmanmenoon. Ruokajärjestelmät organisoituu regiimeiksi, eli tämmöisiksi ajallisesti vakaiksi institutionalisoituneiksi tekemisen tavoiksi, joka tarkoittaa sitä, että se
se, mitä siellä ruokajärjestelmässä tapahtuu, niin se yhdenmukaistuu ajan myötä. Ja ne regiimit on historian saatossa muuttunut aina aika äkisti. Et sinne ei välttämättä niin kuin mahdu sellaisia kovin erityyppisiä toimimisen tapoja. Ja mitä vanhemmaksi se regiimi käy, niin sitä vähemmän se sietää sitä monimuotoisuutta. Ja semmoisia oireita, mistä sen tavallaan huomaa sen jäykistymisen ja semmoisen, että se tavallaan se murroskohta lähestyy just sitä kautta, että se regiimi, kun se on niin jäykkä, niin se käy myös haavoittuvaksi. Eli siellä on siis tosiaan sitä kasvaa jäykkyyttä, siellä tulee niin kuin ilmi jatkuvasti enemmän ristiriitoja. Esimerkiksi tämä ajatus, että me voitaisiin niin kuin vihreällä kasvulla ratkaista nämä meidän kestävyysongelmat. Alkutuottajien ahdinko, kannattavien liiketoimintamallien ja vaihtoehtojen puute, sitten tämmöiset diskurssikamppailut, jotka liittyy nyt tälläkin alalla tyypillisesti esimerkiksi just siihen, että mikä on kestävää. Että onko se kestävä tulevaisuus se, että me irrotetaan ruoantuotanto maasta ja uskotaan siihen, että no, tällä tiellä sitten niin kun maailma pelastuu, vai onko se jotain muuta. Eli niitä tavallaan niin kun käydään sillä tasolla, että miten me ymmärretään maailma ja mikä on tavallaan totta siinä maailmassa. Ja ehkä semmoinen neuvottomuus ja umpikujan tunne, että kaikki tavallaan tietää, että pitäisi tehdä jotain, mutta on niin kuin vaikea löytää sellaista niin kuin yhteistä suuntaa, paitsi ehkä tässä porukassa. Mutta mikä niin kuin tavallaan tarjoaisi sen semmoisen näkymän siitä, että tonne me halutaan mennä. Koska sitten kun ruvetaan etsimään näiden niin kuin markkinauskovaisten ja toisin toimijoiden väliltä pienintä yhteistä nimittäjää, niin sehän tarkoittaa sitä, että jatketaan hommia niin kuin ennenkin on tehty. Mutta nämä kaikki tavallaan kertoo siitä, että se siirtymäkausi on lähestymässä. Ja se, että minkälainen siitä tulevasta järjestelmästä, siitä tulevasta regiimistä tulee, niin se ratkaistaan nyt, ei siinä siirtymäkaudella. Ne diskurssikamppailut, mitkä määrittää sitä, että mihin me oikeasti uskotaan, niin ne käydään tässä hetkessä. Et sitten tavallaan, kun se on se siirtymäkausi, siis tähän mennessä siellä on aina ollut jotain rytinää, mutta jos ei siinä kohtaa ole tavallaan niin kuin olemassa sitä vaihtoehtoa, että mihin voitaisiin mennä, niin se on myöhäistä. Et sen takia tämän tyyppinen verkostotoiminta on ihan hirveän tärkeää. Ja loppuviimeinen diskurssikamppailu käydään siis suhteessa määritelmiin ja ihan loppuviimein ihmisten tulevaisuuden uskoon. Että uskotaanko me siihen, että toisenlainen maailma voisi olla niin kuin mahdollinen ylipäätään. No, sitten mä haluaisin nostaa tähän tämmöisen, että mitä jos mitään ei tehdä. Et jos me tavallaan niin kuin vaan jatketaan tällä nykyisellä radalla. Nykyinen ruokajärjestelmä tavoittelee kasvavaa tuottavuutta. Ei pelkästään tuottavuutta, vaan nimenomaan sitä, että sen pitäisi jatkuvasti kasvaa. Ja tämähän tietysti tulee tästä kasvutalouden eetoksesta. Sen yksi semmoinen selkeä ilmentymä on rakennekehitys, missä siis maatilojen keskikoko kasvaa ja määrä vähentyy. Kaikki ne seurausvaikutuksina, mihin en nyt tämän puitteissa lähde menemään. Ja siihen liittyy myös just tämä irtikytkentä, että vaikkei me niinku sitä tässä hetkessä nähdä muuta kuin semmoisena niinku ehkä heikkona signaalina, mutta se liittyy just tähän kasvueetokseen. Siinä on tavallaan se ajatus taustalla, että kun tähän aina kun me ollaan luonnonvarojen kanssa tekemisissä ja jos sieltä pitää saada enemmän irti siitä maasta, niin se näkyy, silloin vaikutuksia. Niin silloin tavallaan se ajatus siirtyy siihen, no okei, että irtikytketään se. Et sitä kautta me voidaan jatkaa tällä kasvun tiellä. No siihen liittyy sitten nämä sähköistymisen tarpeet. Tämän tyyppinen maailma, siis se on tosi keskittyvä maailma, se on kaupungistuva maailma. Se ohjaa ihmisiä sanokurmaisesti betonipunkkereihin. Ja siihen samaan aikaan liittyy sitten myös tämä maaseudun autioitumiskehitys, teknologia ja sähköriippuvuus. Eli jos me mitään ei tehdä, niin siis tavallaan se tulevaisuuskuvahan on aika dystooppinen, ainakin mun näkökulmasta.
No, sitten meillä on tämä agroekologinen vaihtoehto. Mä oon siis nyt nimennyt tämän agroekologiseksi vaihtoehdoksi, vaikka mä tiedän, että täällä on paljon tämän sisällä ja alla, mutta kun mä kuitenkin näen, että tässä on semmoinen yhteinen nimittäjä. Tässä agroekologiassa se on semmoinen kattotermi. Me tehtiin viime vuoden puolella tämmöinen työpajasarja. Me kysyttiin ruokajärjestelmän, meillä oli semmoinen 80 sidosryhmän edustajaa, jotka tunsi. Se tehtiin tämmöistä niin kuin monimuotoisuustulokulmasta, että miten rakennetaan tämmöinen monimuotoisuutta kunnioittava ruokajärjestelmä, minkä mä näen, että on niin kuin tässä agroekologia-ajattelussa niin kuin aika lailla sisäänrakennettuna. Niin me kysyttiin, että minkälainen se järjestelmä olisi. No, nämä määritelmät tulee nyt siitä työstä. Siellä nousee esiin vahva integraatio eri järjestelmien välillä, eli siis puhutaan ruoasta, energiasta ja metsästä. Että ne ei ole niin kuin semmoisia selkeästi toisestaan eriytyneitä järjestelmiä, vaan ne toimii yhdessä. Siellä tulee hajautuminen tämmöisen niin kuin keskittävän kasvun sijaan. Siellä tulee kohtuullisuus, yhteistyö, vahva luontosuhde, oikeudenmukaisuus ja vahva arvoperusta. Se, että ihmiset tekee asioita sen takia, että ne on niille tärkeitä. Tämä on niinku tavallaan se, miltä tämä agroekologinen vaihtoehto voisi näyttää. Ja mun mielestä se niinku tuntuu intuitiivisesti aika houkuttelevalta. Ja jos Mikko laittaa sieltä seuraavan kalvon, niin se tuntuu myös muistakin aika houkuttelevalta. Näissä samoissa työpajoissa, joihin mä äsken viittasin, niin me pyydettiin niiden osallistujia aina niin kuin äänestämään. Ne teki tämmöisen, niin kuin, vähän tämmöisen teknologiavetoisen tulevaisuuskuvan ja sitten ne teki tämmöisen agroekologiavetoisen tulevaisuuskuvan. Niin kyllä niistä osallistujista valtaosa oli sitä mieltä, että se agroekologia olisi toivottavampi. Sitten kun ihmiset niin kuin pääsee valitsemaan ja pohtimaan sitä, että minkälaisen järjestelmän eteen he olisivat valmiita tekemään töitä, niin se menee tähän suuntaan. No sitten meillä on ihan tosi alustavia tuloksia, siis tämä kysely on vielä auki. Meillä on siis tällä hetkellä, ollaan tekemässä edustavaa satunnaisotannalla tehtyä kyselyä savolaisille nuorille, eli alle 30-vuotiaille, mutta täysi-ikäisille nuorille. Ja kysytään heiltä, että miltä pitäisi näyttää ruokajärjestelmän sillä alueella. Ja sitten me ollaan kysytty vielä, että näitä nuorilta, kiinnostaako heitä niin kuin osallistuminen ruokajärjestelmään, siis tuottajana. Ja ihan alustavia tuloksia sieltä niin kuin näyttää nyt nousevan sitä, että nuoret arvostaa lähiruokaa, pieniä tiloja ja maatalouden monipuolistamista. Sitten kun kysytään nämä samat kysymykset ruokajärjestelmän sidosryhmiltä, eli niiltä tyypeiltä, jotka nyt tällä hetkellä työskentelee sen ruokajärjestelmän parissa ja niin kuin vahvemmin määrittää sitä, että mihinkä suuntaan siellä pitäisi mennä, niin siellä taas tulee tämmöiset hyvin perinteiset, parannetaan tuotanto-osaamista ja kannattavuutta ja tiettikö se sama narratiivi, mitä meillä on ollut jo pitkään. Jotahan tässä kaupunkilaisia siitä. No kun tässä on myös kaupunkilaisia nuoria. Jos niin ajattelee Helsingissä joku. Niin, en tiedä, miltä se Helsingissä näyttäisi, mutta että niinku Kuopiohan on vahvasti edustettuna tai Mikkeli täällä. Että sitten kun nämä samat sidosryhmät kamppailee sen kanssa, että kun maatalous ei houkuta jatkajia, että no miten se houkuttelisi jatkajia, jos se tarjoaa heille niinku sellaista tulevaisuutta, mihin he on niinku valmiita sitoutumaan. Ja tämä on sitten sitä meidän ruokavarmakyselystä. Me tarjottiin siellä 3 vaihtoehtoa. Nykyinen järjestelmä korjauksin, sitten tämmöinen niin kuin agroekologinen järjestelmä ja sitten tuo, minkä tekstit on hävinnyt, niin se on sitten semmoinen high-tech-utopia, eli semmoinen niin kuin irtikytkentää ja korkeaan teknologiaan perustuva ruokajärjestelmä. Niin nämä ovat aivan tasoissa, tämä nykyinen järjestelmä korjauksiin ja sitten tämä agroekologinen järjestelmä. Ja tosi harva halusi mennä tähän tämmöisen korkean teknologian tulevaisuuteen. Mutta tässä on vaan se ongelma, että tämä korkean teknologian tulevaisuus se toimii samalla sääntöperustalla kuin tämä nykyjärjestelmä. Että meidän ei tarvitse hirveästi tehdä mitään, että me päädytään sinne. Mutta tämän eteen joutuu tekemään. Ja nyt jos katsotaan vielä niitä, että mitä se tekeminen voisi olla, niin siellä tulee ehkä 4
pääreseptiä. Eli uusien toimintatapojen tukeminen, vanhan rakenteen heikentäminen, uusien sääntöjen rakentaminen ja sitten tämmöinen järjestelmän sisäsyntyisen muutoksen tukeminen. Ja täällä näiden kaikkien taustalta löytyy niin kuin vahvaa tutkimusta, että nämä ei ole siis sinällään, näissä ei ole mitään uutta. Mutta nyt nimenomaan tälle agroekologiselle siirtymälle tämä uusien toimintatapojen tukeminen on tärkeää, ja sitähän työ olette täällä tekemässä. Ja siihen on semmoinen käsitekin kuin strategic niche management, minkä ajatuksena on just se, että jotta me saadaan sellaiset uudet vaihtoehdot, jotka ei ole kilpailukykyisiä sen nykyisen järjestelmän säännöille, niin niille pitää tietoisesti rakentaa semmoisia suojattuja tiloja. Niin sen takia mä ajattelisin, että kyllä se rahoitus toivottavasti jossain vaiheessa tulisi, koska se voisi olla yksi tapa rakentaa sitä suojattua tilaa, missä se uusi toiminnan tapa ei ole jatkuvasti tuu altistetuksi niille kestämättömän järjestelmän säännöillä, millä tämä nykyinen ruokajärjestelmä toimii. No sitten tämä vanhan rakenteen heikentäminen, tämä on tosi vaikeaa, mutta tämä on toisaalta myös aika välttämätöntä, että meidän pitäisi jollain tavalla pystyä horjuttamaan sitä, mikä tavallaan estää näiden uusien innovaatioiden skaalautumista. Uusien sääntöjen rakentaminen, no nyt puhutaan ihan maatalouspolitiikasta, että mitä siellä mihin suuntaan se ohjaa, tai sitten voidaan puhua tämmöisestä arvoketjujen välisestä arvoketjussa olevista pelisäännöistä. No sitten tämä järjestelmän sisäsyntyisen muutoksen tukeminen, niin siellä tulee kaikki tämmöiset toimijuutta vahvistavat toimet ja koulutus ja ihmisten tulevaisuuden usko. Mutta nämä on sitä, mitä me tarvitaan, ja mä näkisin, että tässä vahvasti ollaan kaikkien näiden asioiden äärellä. Ja tämä oli nyt minun tarinani tässä. Kiitoksia. Kiitos Irene, ja varmasti tarjotaan yhdelle tai kahdelle kysymykselle tai kommentille tässä aika, vaikka ollaankin pikkasen alkuperäisestä aikataulusta jäljessä, mutta eiköhän se sen verran jousta. Tervetuloa, ole hyvä. Kiitos. Kiitos hienosta esityksestä. Ja me ehkä kuitenkin tästä vielä kaikki, niin mennään tämmöiseen utopia-ajatteluleikkiin. Mutta mä haluaisin sulta kysyä nyt ihan ensin, että miltä se agroekologinen ruokajärjestelmä sinun silmissä näyttää tulevaisuuden agroekologinen ruokajärjestelmä niin kuin konkreettisesti? Ja se tarvitsee enemmän ihmisiä, että se ei voi perustua siihen, että meillä jatkuvasti pienempi osa ihmisistä on vastuussa siitä ruoantuotannosta. Ja tämä on tietysti se, missä aika usein törmätään siihen, että eihän kaupunkilaisia kiinnosta. Mutta sitten taas toisaalta en mä tiedä, mä kyllä näen sen, että toisaalta se maayhteyden puuttuminen johtaa myös siihen, että meillä mielenterveysongelmien kasvu on ihan räjähdysmäistä, että tavallaan ei me voida jatkaa tällä uralla. Sitten se näyttää siltä, että no siis tämä agroekologisen symbioosin käsite on mielestäni aika hyvä, että tavallaan sitä on semmoista vahvempaa integraatiota. Siis ihan kiertotalous tulee tässä, tämmöiset ravinteiden kierto, uusiutuva energia. Se näyttää mun mielestä yleisesti hajautuneemmalta järjestelmältä, mitä tämä nykyinen järjestelmä. Tarkoittaako tämä sitä, että kun enemmän ihmisiä ruoantuotantoon, että tyyliin joka kylässä kaupungin ihmiset osittain osallistuu siihen oman ruokansa tuottamiseen? No, siinä voi miettiä monella tavalla sitä, että tarkoittaako se sitä, että kaikki on jollain tapaa mukana ehkä. Tai sitten se voi ylipäätään tarkoittaa sitä, että me ei oleteta, että maatiloilla pitää jatkuvasti tapahtua tavallaan sitä tuottavuuden kasvua. Ja silloin me tarvitaan vähän enemmän niitä maatiloja. Et siis se voi tavallaan, että se skaalahan on aika laaja. Nyt yhdelle kommentille tai kysymykselle. Kiitos.
kiinnostavaa. Ja mulle tuli ainakin tosta semmoinen olo, että jes, että mä voin Suomessa voit olla semmoinen pioneeri, koska meitä on kuitenkin täällä aika vähän. Meillä on paljon maaseutua ja savolaisnuoret. Meillä antaa jotain vähän tuolta maailmalta, kun ajattelen, että Mikkeli ei kuitenkaan ole mikään megasitti. Ja sitten mä aina mietin jotenkin sitä, että miten se on sitten kaupungin kokoisiin, tuo niin vaikka globaali etelä ja näin, että mistä tuo tutkimus menee niin sitten muualla täällä meillä. Niin kuin, suhteessa siihen, että mitä ihmiset haluaa. Ja suhteessa siihen ylipäänsä tähän tarvittavaan muutokseen, että miten se nähdään niin semmoisessa ympäristössä, joka ei ole Savo. Niin. Mä en tiedä, osaanko mä edes vastata tähän hirveän hyvin. Mä voisin haluta kysyä, mitä Riikka ajattelee, mutta siis tehdään sitä tutkimusta niin kuin tosi paljon, ja tämähän siinä usein tuleekin, että kun että meillä on niin kuin nämä valtavat kaupungit, että eihän me nyt niin kuin voida paikallistaa niitä, mutta sitten taas toisaalta ehkä kysymys ei ole niin kuin loppuviimein semmoinen niin kuin ehdoton, että meidän pitää niin kuin heti hypätä siihen, niin kuin, että kaikki ollaan pientilallisia, vaan kysymys on sitten kehityssuunnasta. Että tavallaan totta kai niin kuin kaupunkien ruokahuolto tulee vielä pitkään perustumaan niin kuin siis tämmöisiin isoihin verkostoihin, mutta että se suunta ja se suunnan kääntäminen niin kuin vähittäin on ehkä se, mitä mä niin kuin näen siinä tärkeänä. Ja sitten taas ehkä mä sen haluan vielä sanoa, että niitä kyselytutkimuksia on tehty paljon, että minkälaista tulevaisuutta ihmiset haluaa, niin myös muualla kuin Savossa niin ihmisiä puhuttelee semmoinen kohtuullinen ja luonnonläheinen tulevaisuus. Että se on niin kuin aika yleinen löydös näistä. Mutta se, että kuka on valmis niin kuin käyttämään niin paljon aikaa ja energiaa siihen erilaisen tulevaisuuden tekemiseen kuin työ, niin se on tietysti niin kuin toinen asia. Tuossa liittyy se Heleniksen ruoan taju. Niin, kyllä. Aivan avain. Se on tosi tärkeää. Kiitos. Kiitos. Ja käsin näistä puheenvuoroista. No joo, meillä olisi seuraavana, mulla meni täällä nyt. Meillä olisi meidän toimijoiden puheenvuoroja, on saanut pyytää etukäteen lyhyen uutiset, hissipuhetyyppisen pienen jollekin iloiselle asialle, uutiselle tai esimerkiksi hankekuulumisille, minkä haluaa jakaa verkoston meidän läsnäolijoiden kesken. Mä voisin Maijan pyytää ensimmäisenä. Tuut sä tänne ihan tänne, niin saadaan sut tuohon kameraan. Okei, joo. Mäkin lisäsin meillä on listalle. Okei, meillä on monta. Tuossa on mikki. Missä meillä pikkasen siinä? Joo. Mä koitan kohdistaa sut. Otapas ihan hetki, niin tapahtuu täällä yllättävää. Joo, mietin, että miksi se olisi hirveän hitaasti. Ihan pois päältä. Ja nyt näyttää oikein. Joo. Joo. Nähdään sieltä pikku. Meillä on nyt tosiaan onkin monta puheenvuoroa. Maija Hirsmäki. Ja olen tosi iloinen, että tämä verkosto on näin hienossa kunnossa nyt vuoden jälkeen. Mä sanoin mun miehelle kotona, että vitsi, että onpa siisti mennä sinne, että kiva, että se on vielä elossa. Se lähti niin silleen, niin kuin sä kerroit, että se lähti silloin viime vuonna niin silleen näin. Ja sitten lähdettiin tekemään. Mutta ehkä se syy, miksi mä oon tosi iloinen tästä, on kuitenkin semmoinen uhka taustalla. Mä olen nyt just tässä kevään aikana osallistunut muutamiin sellaisiin ruokajärjestelmää käsitteleviin webinaareihin ja sellaisia. Sitten olen niin huomannut yhä uudelleen sen, että niin kaikki vaan puuhaa siellä omassa jossain pienessä kuplassa ja se niin mene mihinkään eteenpäin. Oli joku vihannestuotannon, joku tulevaisuuden kuva. Ja sitten sieltä on niin tutkijat keskenään mietti
Siellä oli ehkä 2 viljelijää paikalla. Vittu. Tätä kyllä tarvitaan tosi paljon. Ja sitten toisaalta myös sitä, että toimijat niin tuntis, että tämmöinen juttu on olemassa. Että osattaisiin niin ohjautua myös verkoston vuoksi. Että täältä niin saa yhteyden sinne kentälle ja kaikenlaisiin toimijoihin. Joo, mutta verkostoituminen on ihan timanttia ja sitä todellakin tarvitaan nyt, kun on tämä murros. Tosi mielenkiintoisia oli nämä tutkijapuheenvuorot myös. Kiitos. Mä en omana itsenäni Stagea, vaan yhden ydinpiiriläisen, joka ei päässyt paikalle, niin hänen terveiset. Ira Vihman. Ja tässä oikeastaan aika hyvin tulee, mun mielestä hän kirjoitti terveisensä teille. Ja tässä tulee minusta aika hyvin se, että just se mielikuva, että esimerkiksi tutkijat keskustelee keskenään, tai just, että tämä olisi jotenkin tutkijoiden tai tutkijavetoinen verkosto, mutta tämähän on niin kuin kaikkien toimijoiden, ruokatoimijoiden verkosto. No tässä on Iran terveistä. Hei kaikki! Olen Ira ja olen ollut mukana tämän verkoston toiminnassa suurin piirtein vuoden. En päässyt tänä viikonloppuna paikalle juhlimaan kanssani, mutta halusin lähettää teille kaikille pienet terveiset ja kertoa vähän siitä, mitä kaikkea tämä verkosto on minulle mahdollistanut ja mitä se minulle merkitsee. Olen 38-vuotias 3 lapsen äiti, joka on aina rakastanut ruokaa ja puutarhanhoitoa. Olen tehnyt koko urani töitä kasvuyrityksissä keskittyen markkinointiin ja digitaaliseen tuotekehitykseen ja ajatellut, että työ on työtä ja harrastukset harrastuksia, eikä kaltaiseni paljasjalkainen stadilainen ilman mitään yhteyttä maatalouteen voi ainakaan siirtyä maatalousalalle. Muutama vuosi sitten ääni sisällä alkoi kuitenkin voimistua siinä määrin, ettei sitä voinut enää olla kuuntelematta. Jäin opintovapaalle ja ryhdyin opiskelemaan maatalousekonomiaa ja agroekologiaa ilman sen kummempaa käsitystä siitä, mihin lopulta päätyisin. Noin puoli vuotta sen jälkeen tapasin Riikan, joka haastatteli minua tutkimuksensa ruokakansalaisuudesta. Riikan kanssa keskustellessa taisin ensimmäistä kertaa lausua ääneen sen, mitä ihan oikeasti halusin. Pitää omaa tilaa ja tehdä vaikuttamistyötä kestävämmän ruokajärjestelmän puolesta. Riikan kannustuksesta tulin linjoilla maatilahautomo-projektin seminaariin Portugalista käsin. Seminaarin jälkeen laitoin viestillä kiitokset järjestäjille, joiden joukossa oli muun muassa Mikko. Mikko soitti minulle takaisin saman tien ja juttelimme ruokajärjestelmästä ja muutoksen tarpeesta varmaan yli tunnin. Seuraavana päivänä Mikko laittoi viestiä. Lähtisitkö kesäkuussa Paskimaahan tutustumaan paikallisiin maatilahautomoihin? Totta kai lähden. Paskimaan matkalla tajusin, että en taidakaan olla aivan hullu, kun haaveilen omasta tilasta, enkä yksin. Matka antoi minulle varmuutta ja uskoa omaan tekemiseen sekä syvensi ymmärrystäni agroekologisen siirtymän haasteista ja mahdollisista ratkaisuista. Suomen palattuani tajusin, että haluan ihan oikeasti aloittaa oman tilan. Löysin omista verkostoistani paikan aloittaa viljely ja samalla heitin universumille toiveen, kumpa tällaista vaikuttamistyötä voisi tehdä niin, että tästä saisi edes jotain rahaa. Toiveeseen vastasi universumin puolesta taas Mikko, jonka kanssa haimme ja saimme rahoituksen maatilahautomo-hankkeelle, jota nyt työkavereina edistämme. Sen jälkeen olen osallistunut verkoston tapaamisiin, käynyt Northern Roads-konferenssissa, osallistunut kansallisen ruokastrategian suunnitteluworkshoppeihin, kiertänyt haastattelemassa tulevia viljelijöitä, vienyt opintoni lähes päätökseen ja tosiaan perustanut sen oman tilan. Se toive, jonka uskalsin aika kauan sitten lausua Riikalle ääneen, on nyt siis yhtäkkiä muuttumassa todeksi, ja se on monella tapaa tämän verkoston ansiota. Olen kokenut täällä aina oloni tervetulleeksi ja arvostetuksi, ja tämän verkoston ja näiden kontaktien kautta olen päässyt osaksi lukemattomia mielenkiintoisia keskusteluja, innostavia tapahtumia ja kiinnostavia projekteja. Verkosto on antanut minulle legitimiteettiä ja tunteen siitä, että kuulun johonkin ja edustan jotain, kun olen sitä eniten tarvinnut. Alaa täysin vaihtaessa tuntuu hetkittäin aika useinkin siltä, kuin heittäytyisi tyhjän päälle. Tämä verkosto on ollut minun turvaverkkoni ja mahdollistanut sen, että kaikissa tilaisuuksissa, joihin päädyn, on aina tuttuja kasvoja. Olen usein miettinyt sitä, miksi ruoan laittamisen ja tuottamisen kanssa tekemissä olevat ihmiset ovat niin mukavia ja tullut siihen tulokseen, että meitä kaikkia yhdistää yksi asia, arvostus hoivaa kohtaan. Olisi sitten muiden ihmisten hoivaamista ruoan laittamisen muodossa
tai maan kasvien tai eläinten hoivaamista, me kaikki arvostamme sitä. Ja ihmiset, jotka arvostavat hoivaa, ovat aika mukavia tyyppejä. Kiitos siitä teille kaikille ihanille tyypeille, kaikesta siitä, mitä olen teiltä saanut. Pitäkää ihanat juhlat Iraan. On pakko sanoa siis lyhyesti, mainittu maatila-hanke tai seminaari, eli se on siis Ruby on ollut tässäkin se uraurta ja edelläkävijä. Minä taas kiitän Rubia siitä, että sain kutsun siihen hankkeeseen mukaan, jossa tämäkin polku sitten avautuu. Verkosto. Olisiko Antin vuorossa? Tuo Iran tarina on hyvä tähän omalle puheenvuorolle, joka on hieman samankaltainen alan tarina. Tämä on myös minulle erityinen päivä siis, että olen täällä Pirkanmaalla, toisella puolella Pirkanmaalla oikeasti 100 kuntaa asestavaa toimitusta, pienen harrastetilan. Ja täällä on paikalla itse asiassa kaikki ne henkilöt, jotka on opettanut minut tälle alalle. Eniten tämä oppinut, miten ruokajärjestelmä toimii tuolla Almanilla aikana. Tämä on jotenkin aika hieno hetki, kun täällä on näin paljon tuttuja. Mä voisin paljon asioita, mihin olisi kiva koskettaa, mutta keskitytään siihen, mitä me ollaan täällä. Siis meillä on kaksi, täällä eli Kimmo Englund ja minä edustan siis Maa-akatemiaa. Eli hyvin paljon niin kuin rinnakkainen ja samaa missiota ajava ryhmä, jossa on paljon samoja henkilöitä, jotka ovat olleet mukana, niin on tässä oikeastaan saman ajan kuplinut. Eli meillä vuosi sitten aloitettiin ja nyt sitten vuodenvaihteessa perustettiin ja nyt meillä on 33 jäsentä tämmöisessä asiantuntija- ja myös viljelijäosuuskunnassa. Ja juurikin tuo, mitä Irene mainitsi, tämä määrittelytyö ja diskurssi on meillä vahvasti siinä, eli ajatellaan, että me ollaan tavallaan neuvontaorganisaatio, jonka vetäjä on, jolle agronomin kurssia yhtään, joka on siis määritelmäsosiologi. Eli se ehkä kertoo jotain. Me ollaan siis ihan tasoisena literainen uudistava agroekologia, permakulttuuri, luomu, biodynaaminen ja holistic management mahtuu sinne samaan joukkoon. Eli me uskotaan siihen, että nämä on kaikki osa samaa liikettä. Ja nyt kun me ollaan sen aloitettu, niin käsin kosketellen mä pystyn tuntemaan sen, että se mitä tämä verkosto tekee ja mitä me tehdään ja se työ, niin se on semmoista kasvua. Mutta se myös vaatii aika kovaa ponnistelua, jokainen, joka omaa pientä tilaa tai isoa tilaa yrittää kehittää sen tietä. Todella paljon hienoja signaaleja, niin kuulla, että pieniä tiloja halutaan enemmän, niitä toteutetaan enemmän. Sitten me ollaan myöskin päästy mukaan nyt sitten tähän, mitä Juha mainitsi, että uudistavassa viljelyssä puhutaan enemmän siitä niin kuin pelkästä maaperästä ja tuotannon viemisestä ekologisempaan suuntaan, joka meidän mielestä sekään ei ole huono asia. Me ollaan päästy sinne sitten Baltic Action Groupin kanssa, rakennetaan strategista kumppanuutta, päästään ikään kuin vähän vaikuttaa sinne. Nähdään, että luomun ja uudistavan viljelyn kanssa aletaan käymään kiinnostavaa määrittelykeskustelua. Ja me nähdään, että meidän on tärkeää näyttää se, että se ei ole juurikaan vaan se, että nyt vähän korjataan tätä nykyregiimiä, vaan oikeasti aletaan myös sitä kokonaisuutta ja muitakin asioita kuin vaan sitä maaperää hoitaa. Maa-akatemia on paljon enemmän kuin vaan maaperä. Ja meidän kannattaa tutustua, jos et vielä ole tutustunut, seurata meitä. Me vähitellen käynnistellään toimintaa seuraavaksi, laitetaan neuvontaa enemmän pystyyn, että saataisiin oikeasti viljelijöille semmoisia neuvojia heidän arkeensa, jotka ajattelee kokonaisvaltaisesti. Mä itse teen suoraan myyvien maatilojen kanssa neuvontaa ja tätä organisaatiota voitan rakentaa tässä samalla. Ja tosi hienoa olla mukana tässä verkostossa. Varmaan kaikki se, mitä mä ajattelin, että mä sanon, niin se on sanottu tänään. Ja minä annan tässä yhdellä. Kiitoksia. Ja kiitoksia, että te olette tehneet tämän työn, koska me tarvitsemme tätä. Lyhyt kommentti, että yksi mun mielestä hyvin oleellinen keskustelu, mitä me ollaan vähän aloitettu, on se yhteistyön tavat ja se meidän välinen suhde, tämä verkosto ja Maa-akatemia. Siinä on niin paljon nyt yhteneväisyyksiä ja eri vahvuuksia, että ehkä tänäänkin jotenkin päästään sitäkin pohtimaan toivon mukaan. Ja sitten vielä vähän mainostan Maa-akatemiaa, että siellä on, mä itse lähdin ajatuksella, että en ole sellainen asiantuntijajäsenenä, mutta perusjäsenenä pääsin siihen tietoyhteisöön, joka on matala kynnys.
Ja ajattelen, että jokainen, joka siinä on mukana, niin vahvistaa myös tällaisen hienon organisaation kehittymistä. Joo, mä en ruvennut mainostamaan, mutta se Mikko on meidän jäsen myös. Meillä on siis myös tämmöinen yhteisöjäsenyys viljelijöille ja kiinnostuneille, joka on tämmöinen yhdistyksen kaltainen. Ja sitten se vähän semmoinen enemmän vaatii vähän rahallista panostusta ja ajallista, että jos saat asiantuntija sen niille, jotka yrittää rakentaa itselleen ammatillista roolia sitten sen maa-akatemian kautta. Mutta se on sääntötermi, mutta oikeasti meillä on perusjäsenenä ihmisiä, jotka ovat todellisia asiantuntijoita, että meidän sisäisesti niin me ei kyllä erota niistä kohdista. Mä menen nyt esittelemään jollekin luomutuottajalle maa-akatemiaa, mutta puolet tuntia pois meidän keskustelussa. Kiitos. Kiitos. Timo. Joo. Kamerassa siinä. Joo, mä huomasin, että se on kamerassa. Yritän väistellä. Älä väistä. Kiitos tästä mahdollisuudesta. Jotenkin tuli aika paljon paineita tuosta, kun kuuntelee niin kuin paljon jäsentyneempiä ja niin kuin relevantimpia esityksiä kuin mitä tästä tulee ikinä. Koska tämä on ikään kuin, tämä on ehkä samalla jonkinlainen historia ja jonkinlainen kuvaus siitä, miltä tuntuu olla niin kuin projektien välissä. Ja miten niin kuin, tämä työ hyvin paljon niin kuin mun mielestä on kuitenkin meillä kaikilla muutostoimijoilla myös sitä, että se on umpihankihiihtoa ja me ei tiedetä, miten me mennään sinne tulevaisuuteen. Ja mä luulen, että ihan niin kuin tässä jo sanottiin, niin tähän ei ole olemassa yhtä mallia, eikä kaikki tee varmastikaan samalla tavalla. Ja sen takia tämä verkostoituminen ja tiedon jakaminen on niin tärkeää, että me tarvitaan niitä ideoita. Ja meillä on siis Sarin kanssa, puhuin jo siitä 4. vuosisadan historiasta, kun Sari 1-vuotiaana aloitti nämä hommat. Meillä on siis taustalla erilaisia kokeiluja, että miten voidaan yhteisöllisesti lähteä viljelemään maata ja rakentaa yhteisöjä, hyvinvointiyhteisöjä. Nyt kun tämä meidän niin kuin valtion tasoinen hyvinvoinnin järjestäminen on vähän niin kuin rapautumassa, ellei pahastikin ole rikistä. Ja me nähtiin, ja Sari sai tosiaan silloin 25 vuotta sitten sellaisen idean, että ratkaisu on se, että on biodynaaminen maatila, jonka ympärillä on ekokylä ja semmoinen yhteisö. Mutta se ei ollut ehkä ihan niin yksinkertaista, koska ihmiset tarvitsevat oikeastaan, niillä täytyy olla jonkinlainen siinä yhteisöllisyydessä, jonkinlainen kokemus siitä, että niillä on joku alue, missä he ovat vapaita ja joku alue, jossa he ovat tasa-arvoisia ja joku alue, jossa he voivat toteuttaa sitä veljellisyyttä. Nämä kaikki asiat täytyisi jotenkin järjestää. Ja me tosiaan ollaan järjestetty yksi joukkorahoitus, joka, mä en tiedä onko Suomessa hankittu maatiloja paljonkaan joukkorahoituksella. Ja sitten me ollaan kokeiltu justiin tällaisen kolmijäsenteisen ajatuksen pohjalta niin kuin erilaisia organisaatiomalleja, säätiötä, osuuskuntaa. Ja nyt meillä on tämmöinen yhdistys kuin Dynaaminen maa. Ja se on, mä en osaa kertoa siitä mitään, koska mä en tiedä mikä se on. Se jatkaa itse asiassa sen meidän osuuskunnan työtä, joka oli niin kuin ajatus siitä, että osuuskunta voisi olla semmoinen, jos me suomalaiset ymmärrettäisiin uudestaan, että mikä on osuuskunta. Et me voitaisiin niin kuin sitä tuottavuutta ja taloudellista hyvää, mitä se taloudellinen toiminta tuottaa, niin jollain lailla edes vähän solidaarisesti jakaa erilaisten liiketoimintojen kesken. Koska joissakin liiketoiminnoissa sen tuloksen tekeminen on aika paljon helpompaa kuin toisessa. Ja mitä lähempänä saat sitä ruokaa, niin sitä vaikeampaa se. Ja tämmöisten niin kuin erilaisten mahdollisuuksien kokeilu
on niin kuin äärimmäisen tärkeää. Mutta niin jotenkin ne oleelliset asiat sinne että niin miten me päästään eteenpäin, on se, että ratkaisu on tietoisuus, hyvä tahto. Nämä on niin mun mielestä tosi oleellisia asioita. Että me tullaan tietoiseksi siitä, että mitä ne ongelmat on ja miten niitä voidaan niin kuin yhdessä ratkoa. Ja että me pyritään tosiaan siihen, että koska me nähdään se, että se kaupunkilaisen tuska on ihan yhtä iso kuin se maanviljelijä siellä yrittää yksin sen työkuorman alla joskus niin kuin ratkoa niitä asioita ja se taloudellinen paine kaadetaan sen niskaan. Niin sen kaupunkilaisen tuska on myös aika iso, kun se ei saa sitä ruoan tajua eikä sitä luontoa. Ja nämä täytyy jotenkin... Mitä? Ei mitään. Sä voit siitä jatkaa seuraavaksi. Joo, ja siis meidän osuuskunta pyrki tekemään tätä työtä, mutta nyt me ollaan tosiaan vähän projektien välissä ja etsitään niin kuin oikeastaan uusia työkenttiä. Ja tämä yhdistys, Dynaaminen maa, joka toi muuten hieno sana Suomessa toi maa, se tarkoittaa vaikka mitä. Maaperä, maa, Suomi, maailma, maanviljelijä, maatalous, loputtomasti. Niin me niin kuin varmaan tämän yhdistyksen perimmäinen tarkoitus on jakaa tietoisuutta. Toistaiseksi siihen yhdistykseen on päässyt sisään halauksen läpäistä. Meillä on varmaan jotain ajatuksia, että jotain kannatusjäseniä tulee. Ja sitten tulee jäseniä. Mutta me ruvetaan pitää jotain niin kuin valistustilaisuuksia ja muita hästä. Missä me puhutaan jotain tosi sekavaa. Ensimmäinen voi olla tuolla kahvipöydässä sitten. Olkaa hyvä. Ei vielä. Mutta teidän kahvipöydässä voi olla se ensimmäinen halailu- ja rekrytointitilaisuus sitten. Hyvä. Hyvä. Hei, kiitos. Kiitos. Oliko Susanilla? Joo, ja sitten oli vielä yksi. Klubilla on ainakin vielä. Joo, kyllä. Joo. Koitetaan nyt pitää. Anteeksi. Joo. Mä yritän pitää. Siis tuossa tuli me pidettiin juhlan ja tämän tilaisuuden suunnittelukokousta ja siellä se oli itse asiassa Terhi, joka sanoi, että voisi olla mielenkiintoista kuulla niin kuin Luomuliiton synnyin tarinaa ja sitä, että kun tässäkin ollaan nyt kuitenkin luomassa uutta verkostoa ja kaiken näköistä tässä on niin kuin muutenkin niin kuin luotu, niin tämmöinen niin kuin tarina siitä, että miten luomuliike ja Luomuliitto on aloittanut taipaleensa, niin siitä voidaan ottaa jotain niin kuin varmasti opiksi. Mä levittelen täällä näitä tällaisia tarroja sitten, ottakaa niitä. Luomuliitto täyttää tänä vuonna 40 vuotta ja me ollaan julkaissut tämmöinen juhlavuosilogo. Aikaisemmin meillä oli sellaisia pinssejä, siinä oli leppäkerttu ja kun jossain poliittisissa konteksteissa niitä jaettiin, niin ei kukaan niitä halunnut, koska se muistutti RKP:n logoa. Nyt mä en tiedä, meneekö nämäkään kaupaksi, koska nämä varmaan muistuttaa keskustan logoa. Siitä varmaan joku neiti. Mutta joka tapauksessa näitä on erilaisina värivariaatioina, että ei ole niin, kaikki ei ole niin keskustahenkisiä. Mutta tämä nyt on tämä. Joo, mutta siis 40 vuotta sitten, 85 on Luomuliitto siis perustettu. Ja muun muassa Biodynaaminen yhdistys on ollut mukana perustamassa sitä. Ja Luomuliiton 2 paikallisyhdistystä, jotka oli jo silloin, ainakin 2, ellei jopa 3, jotka olivat jo silloin perustettuina, niin oli mukana perustamassa siis tätä luomuliikkeen tämmöistä valtakunnallista järjestöä. Siellä oli ainakin Saimaan luomu, Saimaan alueelta, ekoviljelijät Etelä-Pohjanmaalta
ja mahdollisesti myöskin Pohjois-Pohjanmaan yhdistykset. Ja yksi niin kuin osasyy niin kuin Luomuliiton perustamiseen oli, että tarvittiin tämmöinen niin kuin valtakunnallinen luomutoimija, joka pystyisi niin kuin toimimaan niin kuin keskusteluissa vaikka maa- ja metsätalousministeriön ja hallituksen kanssa, mutta myöskin koettiin, että silloin oli Euroopassa jo lähtenyt tämmöinen niin kuin luomutuotannon niin kuin standardisointi ja ohjeistuksien luominen. Oltiin tunnistettu se, että jos ruvetaan toimimaan ja tuottamaan maataloustuotteita toisella lailla, niin kuluttajan on pystyttävä tunnistamaan ne jotenkin kaupassa. Ja jotta ne pystyy tunnistamaan, niin tarvitaan yhteiset pelisäännöt ja tarvitaan sertifiointi, jolla me pystytään merkitsemään se tuote. Ja tällaista työtä oltiin jo tehty Euroopassa. No, biodynaamikoilla on myös tämä Demeter-järjestelmä, niin sieltä tuli näitä valmiita myöskin niin kuin malleja ja pohjia, ja sen pohjalta sitten lähti tämä niin kuin sertifiointi ja niin kuin valvonta näistä tuotteista. No sittenhän kehitys kehittyi. Euroopassa ruvettiin niin kuin sitten standardisoimaan näitä. Meille tuli sitä liityttiin EU-hun, nämä luomutuotantoehdot vietiin lainsäädännön tasolle ja Suomessa sitten päätettiin, että luomutuotannon valvonta siirtyy viranomaisvalvonnaksi. Kaikkialla siis EU-maissahan ei ole viranomaisvalvontaa, on myöskin, että se pystyttiin valitsemaan ja Suomessa tehtiin valinta, että viranomaisvalvonta on se meidän tapa toimia. Silloin sitten meiltä sitten viranomaishallinto kysyi, että voisiko Luomuliitto myydä sen leppismerkkinsä, joka oli se merkki silloin, ja Luomuliitto tuumasi, että ei ole. Joten leppismerkki jäi Luomuliitolle. Ja sitten mä en ole ihan varma, että miten siinä meni, mutta jossain vaiheessa, jos ehkä muistatte, oli se semmoinen aurinkomerkki. Sellainen on niin kuin olemassa vielä jossain hallinnon syövereissä. Sitten taas kehitys kehittyi ja EUlta tuli se lehtimerkki, joka nyt on se pakollinen merkki kaikissa luomutuotteissa. Mutta siis edelleen Luomuliitto omistaa sen leppismerkin ja sitä on tuumailtu niin kuin erilaisissa yhteyksissä, että voisiko se olla tämmöinen niin kuin alueellinen merkki, että esimerkiksi olisi leppismerkki luomusavu ja näin. Mutta niistä synnyinmetreistä sitten vielä, niin mä voin sanoa sen, että 85 niin Suomessa oli 50 luomuviljelijää. Ja jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin siinä aloituskokouksessa on ollut 200 jäsentä. Eli siellä on suurin osa ollut kuluttajia siinä synnyinprosessissa. Mä voin myöskin kertoa tällaisia tarinoita, mitä siis mulle on kerrottu, että esimerkiksi perustamiskokouksen ilmoitus ollaan haluttu laittaa Maaseudun Tulevaisuuden lehteen, jossa oltaisiin ilmoitettu sitä. Mutta sieltä oltiin sitä mieltä, että tällaista ei voi julkaista. 5. Ei niin hirveän kauan aikaa sitten. Myöskin kun lähdettiin rekrytoimaan jäseniä, niin Luomuliitto halusi maatalousnäyttelyyn oman pisteen, niin omaa pistettä ei myönnetty, vaan aktiivit oli porttien ulkopuolella jakamassa flyereita. Eli tällaisen valtavirtaa vaihtoehtoisen liikkeen alulle panema tarvitaan aika paljon tahdonvoimaa ja sitoutumista ja uskoa sille asialle. Siitä se sitten kehittyy. Tänä päivänä Luomuliitto on 40 vuotta. Meillä on suunnilleen 1500 jäsentä. Julkaistaan luomutuotannon ainoata ammattilehteä. Järjestetään luomupäivät. Luomu Online ison tapahtuma.
Ja meillä on 11 paikallisjärjestöä. Näin. Tällainen. Kysykää lisää, mä voin kertoa. Okei, nyt mulla on varmaan 1 minuuttia vai mitä? Eli mä käytän siitä nyt teknologiaa, että mä vaihdan englanniksi, because I'm able to say much more in 1 minute in English than I would be able to do in Finnish. So my name is Ruby Potterbecken and I'm a producer member of Obama Food Cooperative. Our main trademark is that we make food bags around the year, every week, 50 weeks of the 52 weeks, and we also have secondary production. This is done already since 2009, 15 years, and therefore some of the thanks that Ruby got, we're passing it on to Jukka Lassila, whom I'm sure many of you also know, and you know how he also has been important for the work that we're doing here today. Doing food bags around the year, and then secondly, I mean, our main mantra is, and which is what brought me to the farm, because I'm not a farmer, I'm not a cook, but here I am. The main thing is that changing our food system, when it comes in the hands of people, then we can work towards systemic change. Because I think that the problem is that today, many are saying that if we change our basic needs system, is it mobility, energy, or food? We can change things in society, but it's not enough put to the forefront that it needs to be in the hands of people, the process. And I think that is what we are fundamentally about, right? My other half, I work for a European Solidarity Economy Network. And I want to just bring very briefly some greetings from there. One is just to inspire you, like the Matalos Hautamo has been inspiring us from elsewhere. At the moment in Belgium and in France and in Switzerland, it's funny how the things always work very well in Switzerland, right? Complementary currencies work very well in Switzerland. It's so funny in Geneva. Well, but so over there, they're doing what they call food social security experiments. And so the point is there that a larger group of citizens are brought together to have a participatory process, designing the rules for a pooling together of resources of people themselves, but also having input from a city, which means they agree that everybody will get every month a certain amount of money, which they are to be spending on a local sustainable food actor. So everybody at the end of the day has something like 150 euros to spend, for instance, at your local CSA. So 2 things there. It's not only that the product is bought from a local sustainable actor, but also that it's a democratic process. People, again, coming together to take political processes into their hands. This is really super interesting. And there are cities where in the city council, they have been bringing now the right to food to the center on a city level. And because the right to food has become like a more and more of a human right, even on the European Council level, this has been adopted. You can appeal to that, and you could go to your city and start to claim that we want to start to do these kind of experiments. I think we need to be bold and to understand that these kind of things, but it seems a little bit implausible at the moment if we politically look also at our situations, but things are moving. Things are also moving internationally, and very quickly there is the Nieleni process going on. I don't know if you have heard about that, but so 1996 was when Via Campesina put food sovereignty on the table. And following that, there was in 2007, there was a forum in Mali, bringing some 500 small-scale fisher folks, farmers, traditional peoples, bringing them together to work out that what exactly is food sovereignty about, and they developed a framework for it. From there on, that process led to, in 2015, the Agroecology Forum, what we talked about here today. There was a forum in Europe in 2011, and now the forum is moving on to Sri Lanka in September, and possibly will be participating there. But just to say that things are moving majestically everywhere,
And I think, I mean, that's logic. That's the whole thing. What we also keep on saying with Omama, that things, the working around food, just because it brings so much of society together, and us, of course, every day working around food is really such a core way of changing things. And I find it because also with Omama, we are super fighting. We're totally not. We have a joke. We are saying to people that, hey, you want to join Omama as a producer member and to contribute every month to our loss, not our profit, our loss. You want to join us? So it's crazy how we are fighting, and it's crazy how the message of that, if we change the food system, we can change so much in society, in our communities, and through that society. It's crazy still how difficult it is to come to. Yeah. And that, I think, is our network also should be more working about. It's this collapsing of the categories between the producer members and our consumer. And that is what we were talking about, that good farming indeed needs a hell of a lot of people. If you want to first see to biodiversity and then see what you eat, you need a hell of a lot of people. And that's opportunity, opportunity for people. And somehow that needs to be. No niin, 1 minuutti meni. Joo, 1 minuuttia. Kahvit tänne. 2 minuutin puheenvuoro. Moi kaikille, mä oon Tuomas Ilander ja René Tecker, Tanja, moi. Ja ensimmäistä kertaa täällä verkostossa lurkkimassa, mutta kiva nähdä, että täällä on aika paljon tuttuja naamoja. Täällä on meidän yrityksestäkin näköjään puolet paikalla, eli 3 perustajajäsentä, niin se kertoo jotain, että ollaan oikeassa verkostossa. Ja yritys on nimeltään, mikä meillä on, niin Block Garden, ja pyritään auttamaan ihmisiä kasvattaa ruokaa takapihoilla ja parvekkeilla ja yhteisöpuutarhoissa. Ja ollaan tässä näin 2020 vuodesta viety viljelylaatikoita takapihoille ja parvekkeille, ja mikä entistä enemmän on kasvanut, niin on juurikin yhteisöviljely. Ja yhteisöviljely yhteistyössä kaupunkien kanssa. Ja miten itse näkisin, että miten ruokajärjestelmä lähtee muuttumaan, niin se on juurikin se, mistä tänään on puhuttu, tämä ruoan taju ja se arvostus ruokaa kohtaan. Että silloin kun ihmiset itse kasvattaa sitä ruokaa ja näkee, että mikälainen effortti siihen menee, että saa 2 tomaattia kasvatettua siinä laatikossa, niin kyllä se kummasti niin sit antaa sitä arvostusta sille ruoalle, mikä sieltä kaupastakin ostetaan, sekä myös sitten ehkä siihen alkutuotantoon, missä ruokaa tuotetaan oikeasti sellaisia määriä, että sillä on jotain merkitystä. Mutta tämä, mikä meillä on viime aikoina kasvanut juurikin, niin on juurikin tämä yhteistyö kaupunkien kanssa. Kaupungilla on selkeästi niin kuin sellainen halu siirtyä kohti tällaista kestävämpää elämäntapaa. Ja me saatiin tässä näin hienoja uutisia Tampereen kaupungilta hiljattain, ja ehkä René kertoo vähän, että mitä me ollaan. Niin, me ollaan periaatteessa vähän kaupunkipilotti tällä hetkellä, että ne haluaisin niin kuin saada semmoinen kestävää elämää keskuksen, missä saadaan niin kuin sitten yhteisöllisyyttä niin kuin kasvatettua ihmisen kanssa, että osa siitä olisi sitten se yhteisöpuutarha, mitä sitten meidän firma Block Garden niin kuin hoitaisi, ja toinen puoli on sitten niin kuin taidetta, missä osallistuva taidetta, mitä sitten meillä on niitä meidän hallissa, meillä on siis semmoinen paikka Kalvassa, missä meillä on toimitilat, ja missä siitä tulee sitten tapahtuu suurin osa näistä asioita. Ja nyt me ollaan pohdiskelemassa, että miten me sen toteutetaan. Tämä kestävä elämäkeskuksen on niin laaja, ja mä oon jalotuksen niin sivuilla käynyt monta kertaa ja katsoin, että mitä kaikki ne järjestää. Mutta niin, siis se on vielä ihan alulla, että mä haluaisin perustaa osuuskunta niin kuin siellä, että sitten kaikki voisi tehdä töitä sitten. Ja me voidaan jopa maksaa pieni palkka niin niistä niin asioista, koska kaupunki tosiaan niin on rahoittanut niin osa tätä. Ja jos kaikki menee hienosti, sitten nämä haluaisi kopioida tätä sitten niin eteenpäin. Ja, tästä on jo pyritään luomaan tällaista uutta mallia siitä, että kuinka voitaisiin luoda tällaisia pieniä kestävän elämän
yhteisöllisiä paikkoja ympäri Tamperetta, tai tietysti kaikissa kaupungeissa. Niin, ja ehkä se myös ajatus on, koska niin Bloggarden, niin me ollaan yritys ja me yritetään tavoittaa niin voittoa, mutta niin monet näistä projektista me saa rahoituksen ja se toimii sen niin pitkään kuin sitä rahoitusta on, koska se ei pyöri itsenäisesti. Ja nyt meillä on vähän sellainen ajatus, että mutta on pakko saada sitten ihmiset osallistumaan ja jos ihmiset on kiinnostunut, ne on myös valmis maksamaan asioista. Et sen takia mä ajattelin, että on pakko siis järjestää kurssia, siis meillä on kauhean skaala kaikenlaista viljelystä, vesiviljelystä, vaikka niin et halua pois maasta, mutta bokassia ja matokompostia on jo perustettu ja sitten ihan varmasti tehdään. Ja, että semmoisia me yritetään sitten periaatteessa rahoittaa niin kuin toimintaa ja palkata sitten ne ihmiset, jotka tekevät sitä, että siinä on oikeastaan tämmöistä kestävää toimintaa. Että ja ehkä tätä kautta saadaan uusia ruoantuottajia, jotka saattaa toimiakin sitten vaikka kaupungissa. Ehkä kaupunkiviljely jossain vaiheessa tuottaa osan siitä ruoasta, mikä kulutetaan. Suurin osahan tulee varmasti tulevaisuudessa edelleenkin maasta, mutta kaupunkiviljely voi olla osa kestävää ruokajärjestelmää tulevaisuudessa. Kiitos. Minuutin tarvitaan. Lisäksi mä en ihan pidä oikeasti sen minuutin, koska mä lupasin Tanjalle. On siis yli sen meidän tuossa jo viittasi aikaisemmin, siis 20 vuotta on ajatellut niin, että tämä nykyinen järjestelmä ei toimi ja sitä semmoista on pitänyt, että mennään niin kuin yli sen kestävän kehityksen ja sitten siihen on jälkeenpäin löytynyt tämä uudistavuustermi. Mutta tosiaan mä olen aikaisemmin tehnyt töitä Almanilla ja siellä aloitellut sitä ja nykyisin Satafoodissa vaikutaan tuolla Satakunnan puolella ja kyllä tehdään siis hanketoimintaa ympäri Suomen. Mutta en itse asiassa siitä ajatellut ihan hirveästi sanoa, vaan tämä jota Tanjallekin lupasin, kun Tanja ei päässyt, niin edustan täällä myös Kotiinpaluuheimoa, joka on siis valtakunnallinen yhdistys ja meillä on siellä aika laaja arvopohja, mutta yksi tärkeä osa on tämä kestävä ruokajärjestelmä ja siellä on paljon puhuttu omavaraisuudesta, mutta se mistä me nykyään puhutaan on yhteisövaraisuus. Eli omavaraisuus on sellainen asia, että se on tosi hemmetin vaikeaa ja se on raastavaa ja rankkaa. Että se, että se tuotetaan yhdessä itsellämme ruokaa, niin se on paljon parempi asia. Emme mene siihen sen syvemmälle, lupasin käyttää minuutin ja käytiin samoin. Joo, eli sen verran tosiaan niin kuin todettiin, että kahvitauko oli äsken vielä minuutti jäljellä ja se meni. Mutta tärkeitä puheenvuoroja on ollut meillä ja nyt meillä on kuitenkin tärkeää myös tämä iltapäivä, koska nyt ruvetaan luomaan tulevaisuutta ja tämän verkoston vahvistumista. Niin yritetään kirjaa kiinni, että me varmaan pystytään ottamaan ne kahvikupit tähän työskentelyyn mukaan, vai mitä sanoo Susanni ja Terhi, jotka on nimetty vastuuvetäjiksi seuraavaan vai? Niin siis on jo noin teemapöydät, niin kyllä siinä kahvia. Mutta vähän tässä pitää varmaan jalotella, että onko se siis 10 vai 15 minuuttia niin paljon? 10 minuuttia. Sitten aloitetaan ja nyt